Oli, kupella oli ainut ero. Onks tämä nyt 105% plus platinum? Mitä sä pelas nyt? Pelaako hakkis ja... Mä oon superin kaa pelaatte. Crashit aloitettu jo. Uka is free. Social eating. Joo. Hashtag. Uskon hakemassa vielä jotain suklaatakin. Tääkin olisi tulossa postissa Winter Release, siis 98 tämän kerran. Ui vitsi. Nice. MacGyveri on ostanut. Paljonhan liian maksaa nykyään Crash 3 Platinumia. Ei ohjaimen kaapele. Sitä luokka. 20-30. Ei ohjaimen kaapele tasan rullata, vaan ne menee kierroon. Sitten rullannut tuota superiohjainta, kun se olisi lyönyt mua kepillä. Tuolla olisi nyt se koronan keppi tuolla pihalla. Onko? Niin Satun Aleksandr lähettää terveisiä. Hyvä, kun tuon nyt siitä 30. Joo. Muista, kun se maksoi joku vitosen. No se oli sitä aikaa. Ja ohjaamia ei rullata kirjalle, että tää tulee käpyviä. Niin ei. Tää on kyllä hyvä. Joo, tää on paras crashi omasta mielestä. Mitä Tsunha? Oliko asia? Aleksandr tullut terveisiä. CTR on kyllä aavistuksen. Aaaa! I see what you did niin, there. Niin, jos CTR lasketaan. Tai siis se on ihan erityyppinen. Se on kyllä tosi hyvä semmoseks karttinkipeli. Mun mielestä me kropattiin eilen täällä, mutta olitko ihan päin vittua. Sä kropasit sen eilen. No, se on kropattu huonosti. Oli varmaan vähän liikaa kaljaa. Saadaan huonosti. Vähän niinku se vois pistää huonosti täytettyjen eläimien ohelle huonosti kropattu. Se on hyvä kuva. Sitähän voi nuolinäppäimellä nostaa. Iltapäivää. Tääkö on nyt se Time Splitters? Mä oon tällä. Terve leijona erilaisesti. Time Splitters meni jo läpi. Leijona erilaisesti morjesta vaan. Niin, ylös ja alas ja sivuun. Time Splitters meni 2 tuntia etuajassa läpi. Reunakorkurit nosti. Kaikkea voi verta. Katsotaanko, tää on tehty suoraan tulle. Me vedetään tää tässä ylimääräisellä ajalla. Niin, ja ees totuuksen Bionic Commando olla kuin Medialtyksen. Ei oo mikään kiire. Tässä voidaan mennä 2 tuntiin. Niin joo. No niin. Meillä saattaakin olla täällä live-formulaita off-streamissa, kun meillä on formulapelin mukaan. Ai vittu. Mä käyn katsoa noin äänilevelit. Tässä kohtaa olisi voinutkin pelata vähän formulaa. Voi vittu, jatkaakaan oikeesti vetää tosiaan. Joo, todellakin. Mä tuun kaikki mätöä tähän. Noita ei tarvi kuunnella moniakaan noita. Kuunnellaan. Jotkut haasivat. Crash, crash, crash. Why must you always muck in my mud? Oh look, I have a mask with me too. We'll see which one's more powerful soon enough. Ei haittaa, kun mä muistan ne ulkoa. Mitä päivää? Oliko tämä nyt se Time Splitters? Joo. Joo, no tääkin on aika. On tää käytännössä kans Time Splitters, kun tässäkin matkustetaan ajassa. Niin, on muuten. Ja... Tässä on tämmönen jatkumo nyt meillä, että tämmösen aikamatkustus. Tää on aikamatkustusblokki. Meidän pitää pelata sillä Back to the Future. Ne sille. Hei, sehän saa varmaan, se on varmaan tuossa jenkki. Pelataan Back to the Futurea. Joo, tietenkin oli tuossa ampaa vielä luokkaussa. Okei, Leijona Ervasti. Pakko kyllä varmaan se. Leijona Ervasti niin vissi, et usko itekään. Miksei me pelata Back to the Futurea esille? On kivasti miettiä silloin. Aina onko se niinku paluu tulevaisuuteen? Niin, se on se kellopeli. Tyyppi skippas spesiaalista kyllä. Ei jaksa. Saakeli. Eiks tää 150% platinumia? Niinku järsikä lupa. Toisaalta se et ois saanut kaikki laadio. Pieni kommando. Saa näitä eläimiä teille normipelaamisella. Sä et kerran timanttia saakeli. Ei jaksa. Pieni kommando on aika tulevaisuuden juttu, joka on silti menneisyyttä, koska paha pahis. Niin. Jep. Niin sekin, niin, mutta ei siinä ei aikaa matkusta. Kyllä tää on selvästi aikamaraton. Kyllä. Tää on siis aikablokki. Siitä hyvä, että aika lailla maraton. Crash 3, että tässä on niinku semmonen... Aika tyhjä. Laikaustaso on niinku semmonen... Että tää on niinku semmonen hyvän mielen peli. Niinku ei tarvi vääntää. Monzo ei varmaan oo samaa mieltä. Ykkönen on vähän semmonen, ainakin itellä meni niinku hampaat irvessä vääntää. Se on, se ykkönen on semmonen vähän epämukava, jos ei oo HC-pelaaja. Niinku joku Jaska. Se itellä ei riittää kyllä taidot. Hampaat irvessä läpi kerran ja... Tuu sitten enää ikinä koske koko peliin.
Joo, se tosiaan meni aika... Ei kuollut. Irmo, Aleksan tuota terveisiä. Joroinen. Joroinen mainittu torilla. Jorosten. Kaverit kävi tota, kun ne oli matkusti koko ajan. Poispa kalja! Eiku hetkinen! Ei, niin kävi Jorosten torilla. Siis, oho. Siinä vieressä. Kun ne soitti mulle, että joo, että kun ne oli seukkiin menossa. Käännytte siitä toriin, kun onko tää se tori? Repesi ihan täysin. Mä en uskonut, että Jorosten tori on. Jos ei ole HC-pelaaja, shots vai joku. Parkkipaikka on samalla. Ehkä paras juttu ikinä. Koko kyläsi. Se on tuota. Rantasalmen tori. Täällä ei se ole semmoista oikeastaan toria. Tai on, mutta se, siellä ei ole mitään oikein mitään meininkiä. Mitä? Se ja se ei ollut sinun omaa. Ei ole. No, omaa niin en voi nähdä. Muuten oli se. Siis mä olin jäätelökioskilla, istuin siinä ja sitten joku juoppo lähti sivaa hakemaan kaljaa. Keskellä suojatietä. Hei, ootteko nähnyt tällaista? No, nyt olen. Olen nähnyt kaikki. No se teki sulle palveluksen selkeästi. Kyllä, se oli niin kokemus. Hän antoi sinulle elämän kokemuksen. Aina oppii uutta. Kyllä. Ei joka päivä tollaista. No ei, valistava onneksi. Siitä, nyt rysahti Pirkka. Vai status on kai siellä Pepsin vai? Onko se Pirkka nyt se voittajan valinta? Tuo on tommonen nuupivalinta. Paskakali. Joo, nuupilanteri. Mutta tuli vähän juotu. Nuupilanteri. Se on ekakin. Pitkä. Enää sukellus. Nää sukelluskentät on aika miehiä. Hänet tuli muuten Buenos. Ui vitsi, jes. Elikkä ne oli nyt tota joo. Kaikkien konsolien osalta. Joo, meni. Hänet on pohjalauta rakkauspersellinen. Ei se nyt. Oi vittu jenki. Hei, mä tain jotain keksejä tänne. Joo, mä saan tota timantia. Tänään kävelin koneelta pois ja joku juopo mutisi toiselle. Sitten se yhtäkkiä kato. Lukee tuosta karkkia pöydältä. Kato mua ja huus, sieltä se tulee tommonen insinööri saatana. En tiedä, haluaisinko karkkia statukselta. Petu. Meinasin sanoa, että duunari kyllä on. Moro vaan aspee. Voi vittu. Jaa, eloo, eikä sillä ryhmäskellä. Mitä tällä tapahtuu? Haluatko sä superpelata? Okei, okay, mulla pelattu. Takki sanotaan, kun tuon selkäsään on tuolla. Mä lautaa. Yks yrittää olla niinku kuntola ja kaikki vaan perkeä. Mitäs tää on? Tervetuloa Suomistriimiin. Tervetuloa Suomistriimiin. Olen teidän mukaan. Tervetuloa vaan kaikki Suomistriimit Discordiin. Teillä on linkki. Siellä on... Haluatteko nähdä lisää? Hei, Leppä Monsuse. Discord-linkki sinne. Kohta hakellaan artsia. Eli kyllä kohta on discord.me. Nice. Namu-status, ota karkkia niin saat maksettu mainoksen. Vai on mut tulottanut Aleksantun äänenä? Meinasin sanoa, että duunari kyllä on. Joo, Petu on se duunari, eikä sen tää valkokypärä päinen sitten työmaa. Tästä pääsee suoraan. Joo, pääsee. Pahimmillaan aina osuu siihen väliin. Mä olen vaan speedrun. Mä oon tohonkin kuollut. Ei, näytti kyllä, että melkein osuit siihen. Se oli näin. Koko lihapihvi. Pakollinen järsk hommakin. Onks tää koko siinä? Se on kakkoseen tehty se. Se on kakkosessa, mutta... Se on kakkosessa. Accident. Se on käs kakkosessa, mutta tota... Mutta se on vaan niinku sivuhahmona siinä, että se ei oikein tee mitään. Tässä pelataan kuitenkin. Ja sille. No. Mitä tässä oli vielä jälleen? Jätitkö sä mulle hyviä kenttiä? Nelonen vitonen. Tyyppiä, että on paska. Tuo on paska tuo skootteri. No toi eka on ihan okei, mutta sitten noin muut on ihan kamali. Voi harvempaa. Sikä on pieni näkkäri. One for song. Parts.
Taas kakkoset lentelee. Mitkä maggarabileet siellä odottaa? Tule petu tänne! Petu! Kävisitpä jääkaapilla, niin sitten näet maggarabileet. Petu nyt tänne, perkele! Näkisitpä kamera-alueen ulkopuolelle, niin siellä on makkaroita ihan tarkoista. Kaikki tasot on. Niin paljon makkaroita. Helvetin. Makkarahaim. Joo. Ui saakka. Ei ole lähellä. Se oli pikselin päässä. Meistä ei ole jossain vaiheessa. Ei varmaan nyt. Mä menen sijasta nyt jo aikaisemmin. Stratos tulisi kovempaa, mutta Artsi jäisi kyytistä. Niin Artsi pääsee vasta valitettavasti kello 15 tähän. Mutta kohtahan se kohta. Hei, Aleksa totu sinne stream ykkösen mukaan. Oho, on me äänivieraita. Katsotaan sanotaan tää toi. Mä en osaa kyllä käyttää. Kaita kumman tuntunut tää. Tää suksu oli. Joo, oma ohja ääni on parempi. Tatti on vähän tällä. Onko se vähän löysi? On. Maksimumma jos. Aina ne muut on syy siihen, että lähti löysi. Ei oo tarkoittu sen. Hetki voi. Oleksson tuu. Oleksson tuu. Pyykä vuotaa, men oleksson tuu. Nyt lähden hakee sitä. Okei, okay, Petunski lähtee. Okei. Okay. Mä menen nyt hakkikseen kiusaksi tähän bonuskenttä. Joo, no. Muutaman bonuskentän kun menen, niin saa ainakin tarpeeksi eläimiä. Joo, no ei ne eläimet, vaan ihan vaan se periaate, että se käy. Niin, okei. <Okay. laughs> Kuulinko statuksen ääni? Ei ei täällä status ole paikalla. Ei täällä ole ketään iiläisiä. Kuulitte näköharhan. Tervetuloa Tero. Kuulitte näköharhan. Kuulostaa hyvältä. Kyllä. Musaa silmille. Joo. Sinä voisit olla minun veljeni. Sinä olet minun veljeni. En oo sun veljeni. Sinä olet minun veljeni. Hei, tämä puhelin hajosi. Voi brother! Paikka. Oho, rip iiläinen puhelin. Rip iiläinen. Ui! Pro skills. Helppoa kaulaa. Helppoa kaulaa. Pro strats. Joo. Mulla on ämpäliä. Juokaa sitä kahvia. Vois auttaa kyllä. Just kyllä tossa söin. Ei tuu mulle kans kun nousu. Tujien kevät. What? Super. Mitä sun? What? Aa. Tommonen pomppuskillo on mahdollista ihmiselle. Oot sä vaarannut? Tuoli hyvin ajateltu tuo. Perkeleen laatikko. Seitsemän. Ne halusin kimaa. Oi kiitos. Ei se kuulu paljon sitä. Olis mä tuossa tilkan pohjalla. Kylläpäs muuttuu. Eka oli kiitos. Muikin. Puolta. Pettymys. Niin kuin kesken lauseen yhtäkkiä muuttuu. Kiitollisuus pettymykseen. Sen kuuli oikein. Se ei ole uutta insinöörin kanssa. 100% läpi 2H. Kiitos. Tirmo, voiko pelata? Oot sitten kyllä. Mä en ole koskaan pelannut. Ei oo mä vähän. Status pelaa. Uskalla tulla. Kyllä mä status ei tykkää pussin äädistä. 100% läpi 2 tunnissa. Tuolla mikä on 100% maailman ennätys? Ei varmaan oo. Toi on kiva. Niin tuo kello halkaa. Väärin. On kyllä kovin paljon. Ei niin, vähän on tota... Mitä edellä? Mulla on ollut jo edellä. Riippu kaikki laajoja. Yli. Tästä tulee mieleen aina Pirates of Caribbean. No, miksei kukaan puhu siitä? Koko ajan on tässä. No. Pidämme hiljaisen hetken. Muistatteko te sen? Missin se? Muistatteko sen Pirates of Caribbean, missä Jack Sparrow yrittää ampua miinaa pussille päin ja vesiskuntiin? Se oli hieno kohta. Johnny Depp antoi kaikkensa. Tulee jotenkin mieleen, koska tää no laivat ihan. Mä tulee mieleen tästä se tota... Se on ihan se... hirveetä muuten, mitenkä paljon sitä Pirates of Caribbeania näytetään tuolla. Joo.
Se on Pirates of the Caribbean ja James Bond. Ne näyttää niinku loopilla niitä pelkästään. Niitä halpa näyttää. Niin ne on varmaan halpoja. Bondit on parhaat. Harrastatko superi Pirates of the Caribbean? Oon mene kattonut. Milloin se mun sutäti tulee pelaamaan? Huomenna illalla. Aikataulusta näkee, että siellä on aamu... Varttia vaille neljältä. Kelatkaa alaspäin sinne descriptioniin, niin sielläkin on aikataulu. Joo, siinä on, siinä on se aikataulu on kirjoitettu, ja sitten se linkki löytyy kans tuolta... Huutomerkki aikataulu riittää. Joo, kiitos. Helpotta. Oshan mun su tulee nyt pelaamaan Crashia. Minä en pelaa Crashia. Minä en pidä pussimäyrästä. No. Mitäs pussimyyrät? Aina mä saan mennä. Mitäs pussikaljot? Pussikaljo käy! Lähetään kattiin. Crash pussikaljo. Crash pussikaljo. Kurjalako! Kyllä. Pussi ja pussi. Lakene juoksukaljat. Pussikaljan mäyrä. En tiedä, olisiko se vörtti se Spider-Man, se tuli mieleen se PS1 Spider-Man. Infant on siellä se Megaman-kaapelikon. Mä oon nyt mieleen, että tuohon aikaan. Spider-Man. Se olisi hyvä. Voisin lähteä ostamaan laatikon Kurjalaan. Oho! Tässä oli ihan selvästi maksettu mainos Kurjalaan. Joo, hyvä keitä. Koska Kurjala on voittajan valinta. Eikö Mehtistä saatu merkkistriimi? Ei Mehtistä kutsu. No, tää oli kyllä jo. No, no, no offense. Nothing personal. Ei, oli vähän niinku eilenkin. Silloin se on kukaan muu, jos voinut pelata Megaa menee. Niin ois, se ois loppunut siihen. Niin. Rick Monsen. Asu oli kumma. Ei. Kuka sä sanoi superitaista sanoa, että tää on hirveen kova? Ei oo. Kukahan se on? En tiedä. Sinä varmaan. Antaa sinä vain. Vähän saman tapana on tosiaan siinä kakkosessa. Onpas nää tiikerit kovin erilaisia toisistaan tässä pelissä. Ei oo. No tässä on nyt 30 tiikeriä. Sitä on tullut striimi yksin, mutta ei joo, kuulua. Mä en osaa. Eks olen peukalla käsillä käyttää tän puheenapin kanssa. Mä oon sun puheen. Status streami 1 mutta ei kuulu. Laita toi Atsilla, että Aleksi kuuluu se streami 1. Aika jäämä hirveen vähän tuli pois tuo. Sieltä. Joo. Otko se pois mut sieltä? RNGlle juttu. Oli aika RNG. Onks tää RNG vai tuleeks tää sun? Kyllä kai jo RNG. Tää hyppää yhden kerran. Aika saakka. Tää on ihan jumissa tää. Niin on. Super body slam. Käytännössä. Sieltä kuuluu ääni. Hei Aku! No no. Ei Aku kuulu. Akuplotti. Ei Aku. Nyt sen kai. Aku. Oho. Well, no niin, tulihan se sieltä. By defeating that. Tervetuloa suoraan lähetykseen. Oho. Kyllä. Mutta Aku puhuttiin vasta myöhemmin. Tää on nyt se Monsun kuuma linja. Ei, totta. Mutta Aku on hajohissa. Niin. Ei häpeä ole nopea. Totta. Ei nopea ole häpeä. Haluatko, että pelata tän? Ohohoho! Kokis aukes! Aku perkele menee nukkumaan. Koska mä pelasin äsken tän. Hei Rasite, ootko sä tullut kotiin jo? Rasite. Pitääkö mun soittaa kohta sun? Aku perkele menee nukkumaan, se on sumppesamp. Ei mene kuulu mitta. Hyvät musat. Ei kuulu! Ei kuulu! Tai ei kuulu sun. Aku live, kyllä. Oliko sulla sitä superista nippelitietoa tästä pelistä? No en mä nyt tiedä, onko tähän kohtaan. Mä oon kyllä sanonut tästä kaikki nippelitiedot, mutta... Okei, noin velhot kuolee pal-versiossa kahdesta iskusta. Jenki-versiossa ne kuolee yhdestä. Oho, miksi jenki-versio on tällä kertaa koska hälyttä? Se on kasuaalisoitu, koska kaikki crashit on jenkeillä kasuaalimpi. Ne platinum-ajatkin on paljon löysempi. Se on aika jännä. Jos Crash Team Racingissä on sama juttu kuin reliikki-haasteilla. Että ne on kasuaalimpia jenkki-versios muistaakseni. Onkohan ne time trialit siis? Niin, no just ne. Ei ole, kun perinen talka kierrää. No meidän mielestä niissä on jotain eroja. Joo. Tähän on muutenkin vähän erinäköinen se menu, se CTR. Japanilainen CTR on jännä.
kun se on niin erilainen, kun siinä on erilaista musiikkia. Joo. Sitten tota, nämä miekkaa pyörittävät kaverit on hitaampia jenkkiversioissa. Okay. Niillä kestää pidempään. Meni läpi tosta. Joo. Vuohi. Selvä kysymys. Apula ollaan marjottaa meitä. Siellä kuristuu. Mä aloitan uudestaan, mä en ole mikään sakeli. Uudestaan. Mä kuulen tykkään rottaa tapetaan tuolla. Kristoko akuankka siihen tota... siihen tota sixpackin pidikkeeseen. Ei se ollut taas mitään siellä. Mä oon sitten ylitöissä. Visto. On ihan vistoa olla ylitöissä. Noista kanoista sai lisää reilmeitä apu sille singolle. Joo, aku kuuluu hiljaa, kun se on, joo. Se on se mun läppärissä, se on kauan. Breath of Cortexissa oli kans samanlainen kikka. RIP aku. Pito kummaita analyytä, tai jää niinku johonkin tähän silleen jumiin. Niin, Palla on aina hitaampi kuin NTS, varsinkin vanhoilla konsoleilla, mutta tässä tapauksessa jenkisen vastustajat on hitaampi. Niin, niin tässä on se tiettyjä juttuja. Ne on ohjelmoitu silleen. Niin. Mutta ei pleikkarilla todennäköisesti, niin ei kai siinä mitään nopeuteroa oikeastaan pitäisi olla. Ei kauheasti, ehkä vähäsen, mutta niin. Siinä on se kuitenkin... on vaan vähemmän huomattava tässä. On osattu kuitenkin mä en ainakaan tiedä pleikka ykkönen, olisi masentunut. En mäkään osaa sanoa siihen mitään. En usko mitään. Jotkut N64-pelit on vähän niin. Joo, joo. Tyli Wave Raceissa palveluissa sitä N64-pelit. Se on vaan tosiaan, että jenkeille on vaan helpotettu tätä peliä sillä lailla. Onks tää jää aina jumi tähän vasempaan yläkulmaan tää tatti? Painako ohjeen? En mä tätä kuitenkaan mene. Sitten mä oon Vistocrash. Vistocrash? Tekken on Euroopassa törkeästi hitaampi. Vai? Se kuvataan, jos on 10 Hz pienempi joka tapauksessa. Oi ei. Joo, no. Niin. Kerro aku! Ja sitä lentää taivaalle. Joo. Mitä se sanoo siellä? Jostakin ei saanut selvä. Visto marata. Varmaan, että minkä takia sä et saa selvä. Niin. Se mä en kuuntele sitä nyt. Se on kun mä kuunnellut. Sä oot ignorius. Visto on copyright-kama. Mikä tää Visto nyt on? Se on... sun pitää lisätä siihen tota... Urbaani tota sanakirja vois kertoa ehkä. Se on se vaan tarkoittaa jotain vastenmielistä? Tarkoittaa vastenmielistä tyyppiä vissiin. Niin. Mutta meidän piirissä se voidaan myös liittää niin. Kaikkeen hasuun. Niin, no se on aika hasu juttu. Se on aika Visto juttu. Se on rasite juttu. Se on rasite. Rasite viskibasso juttu. Viisto-mapeusarjokurja. Ootakko se tulee sieltä sen vistonsa kans kohon? Pelaa sinä tämän moottori. Mä voin parata. Vain rasit ja viskipassujutut. Rasit on aika Visto. Voisi muuten kysyä korpeessa. Tässä on hyvät musat. Onks päässä CTR? Joo. Oho, just katsotaan, että tää on joku CTR oli. Joo. Onkas tää niinku saanut vaikka tämän CTR? Onkohan tää joku Excite Crash? Joo, syöpäpyörä. Laasite tänään liikenteeseen. Hyvin mennyt. Tää keuli on. Menee muuten ennätys hyvin tääkin. Vitun siistiä ajan lujaa moottoripyörällä ja kuunnella myötä. Aku tai kuuntelee näin suka. Aku on ignorattu. Joo. Tälleen tulee se platinaa aika kitteesti. Joo. Oho, vähän lagaa. Ui, mitä helvetti! Onkohan ei, ikinä mennyt näin nopeasti? Ui, vitsi, se onkin muuten. Kunnon speedrun strats. Pitää muuten tallentaa tuossa välissä, kun... jos tää kaatuu jostain. Joo. Mikä kaatuu? Tää peli. Jos kaatuu, niin... Miks se kaatuu? Pistääkö paikalle? Pankaa se paikalle sinne, eikä se siinä kaatuu. Ihan pystyssä se hyvä, eikö? Ihan pystyssä se vielä. Ihan sama. Ihan sama. Kyllä mä huomiseen 18 vuotta. Tää näyttää mitä siistiä. Tää näkyy sulla hieno. Vähän siistiä. Kunnon kipparikalla. Tee. Sitten kun mä en osaa puhua niin kuin kippari kai.
En ole niitä suomiduppeja kyllä kuunnellut aikoihin, en tiedä miten se kuulostaa suomiduppissa. Kiitos, joo. Onko Mongelos tästä? Joo. Mummolossa oli niinku ideana. Muista niin siitä. Paljonko annat pisteitä Maroa tuonne? Tuossa on kipparikallipeli tuossa multikartilla. Kipparipeli. Skipi. Pitäis olla vielä lakupiipi. Jorma antoi meille kakkosen maratonista. Oho. Emme ole osoittaneet täydellistä lahjoittamusta. Se antoi meille kakkosen. Aku, kerro meille vitsi. Aku, kerro vitsi. Ei. Aha, mä unohdin tuon. Oi harmin vai. Joo. Noin voi. Ei siitä enempää. Siitä sitten seuraavassa makatonissa olisi. Siitä sitten seuraavassa. Puhutte sitten siitä miesten saunassa. Miesten saunassa. Siis naisten saunassa. Ai niin, totta. Mun suja Ooka äijä sauna. Pistosan. Pistosan. Onko Aleksanttu on harjoitellut risumiestä? Risumies imitaatio. Risumies. On se aika karu juttu. En mä tiedä, se kuvaajakin vähän on ruvetanut kuvaamaan tuommoista, jos jollekin valittaa nyt jostakin. Mistä se saunahan juuri Mitä? Korppi on Mikkelin Prismassa. Splitteri meni ei läpi ilmeisesti. Ei se pitkällä enää sitten. Ei oo, juuri se on tonta. Niin. Splitteri, niin. Vastaa sille, että meni läpi. Se on kyllä helppi hieno puhelin. Joo. Yhtä hieno kuin mulla. Tai vähän ehkä jopa hienompi. No. Sano mulle liikaa krediittiä. Mikä toi malli? Se on nyt karjalanpaista. Onko se Nokia? On tää Nokia, mutta ei tästä näe, kun tästä on niinku haitunut pois nää kaikki merkinnät. Sulla on kyllä vistonäköinen puhelin. Kirjoitat siihen tähtirisuaalta. Mä luulen, että se oli semmonen aikuisen luo aluksi. Niin, se on Nokia X2. Sitten näkyy ne tota, koodit ja muuta. Se on Nokia X2. Totta kai me on ressi vetänyt koko parallisen liityin myös disse. Joko susi on syönyt karinen paistia. Totta kai rassi vetänyt koko parallisen liityin myös diskoon. Silleen se sanoo. Rassi. Näin voi käsittää. Toi näyttää liian hyvältä toi. Mitä? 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 Good day, mate. Good day, mate. Mä korjasin sen nyt. Kokeilatko oikeeta hattua? Joo. Vaiheta. Kapteenista totuus. Mä vedän tän päälle. Ei tän mahu tänne mun... Se on muuten tyylikäs. Ei vitsi. Käys muuten kameraa. En varmaan vielä. Jää kameraa. Mulla sitä Bionic-kommandoa pelaan tää päässä. Joo. Mitä sä haattelit? Tuossa on sotakin päällä. Sä kyllä mikä eri. Mä niinku uppoon tän sisään. Anna mä kokeen. Joo. Sopii varmaan mun sun päähän vielä paremmin. Toi on muuten hieno. Hitto olisi pitänyt ottaa... pupun korvat näyttää sopiksi. Hitto olisi pitänyt ottaa kuvaa tästä statuksesta nopeasti. Nopeasti ja salaa. Niin. Salaa. Mä laitan sitten tohon... Vaihdetaanko? Tässä on niin hyvä, että mun se kentissä kyllä. Smooth vibe. Kalamies super. Kalamies super. Super kalamies. Superista ei kyllä varmaan saisi kalamiesta. Mä kyllä kotiin kukkunut kalamiesta. Tää kalaopettaja. Siimenienkin kasvatus ei oikein toimi. Kalamies super, joo. Vittu se toi! Oppinu jos sanoo kunnolla. Puhuva pää. Missä se kehtu on? Mä en tiedä. Kehtu on lepäämässä. Kehtu meni nukkuun. Se ottaa setaa tossa. Muistavasti soittaa silleen, se nukkuu ja herää. Anna nukkua. Muista mennä ton liila oven eteen ja ottaa Superbelly Flopilla ne laatikot, jotka on siellä takana. Missä? No sä meni tossa on. Oi oi oi, mikä puhuva. Hieno koira. Vittu sä oppinut sen puhuvan. Mä oikein kunnolla. Se on harjoitellut sitä, kun ei ollut iltaformulat. Tuo on meidän iltaformula.
Formula 98, eikö Super Monaco GP. Formula 98 on kyllä varmaan. Ei saakeli, nyt on ollut hyvä aika sitäkin muuten pelata. Joo. On kyllä totta, mutta voi olla, että... Saattaa noita aukoja. Aikataulussa voi, siellä on enemmänkin on silleen päin, että yleensä varmaan... Jos jää aikaa, eikä totta. Niin oli myös mielessä Nessin Back to the Future. Mitäs siinä on ennen kuin liippeli? Mä kuuntelin, kun mä kävin tossa kattomassa täällä. Kun me puhuttiin aikamatkustuspeleistä. Mikä on mainitsematon vittu? Mitä mä kuulin? Super Monaco GP. Ei oo super niin. Sä lukenut sitä http://, väli joku kautta siis, viiva kautta viiva suomista. Sieltä ei oo http://. Joo. Miten ottaa? Puhuva pää. Lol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 o. Ei oo super niin Nedo täällä. Ei. Mökillä. Ei otettu mukaan, kun ei kukaan halunnut sitä. Ei ollut suunnitteilla ja sitten... Parempi vaan kun ei oo niin... Ei tohon enää ei tohon oikein mahtunut hirveesti. SNES. Niin. Mä meinasin ottaa kyllä sen mukaan ihan huvia ulkoa. Tossa on tota... Tossa on toi... Miks tällä niinku tää kannattava mukaan, jos sä saat sitä? Tää on niin nörtti tällä tää kannattava. Se on Mega Drive peli se Super Monaco GP. Näin, sun sano. Oi joo, mä en katsottiin näistä. Luotan mehäneen. Siis joo, ei varjota, I'm out. Siis toi on, se on Sega peli. Ai jaa. Mega Drive. Super. Niin, siinä on toi akublokki. Sitten siinä on toi... Mikä nakublokki? Kyllä, pitää pelata. Nakublokki. Se paistaa hyvältä. Flintstones on siinä sitten, ja sitten on Barakka ja Uusi. Ja sen jälkeen alkaa moniin pelit. Periaatteessa noista jää aikaa yritetä, niin sitä tuskoutetaan Facebook-formua. Formu. Valta formu. Keijo päätteeks vielä. Keijo vaihtuu kesken kaiken formuun. Pyrkyleen pelaa. Eikö mistä tää kesäauto yhtäkkiä? Moi summer car. Sitä on. Tuo on sit sunnuntain ees. Olen sekta asti. Sega Aksu. Julistin! Anteeksi huusi. Julistin! Hura huusi. Tulo takas. Ai! Panik. Panik. Ei. Siinä on sille hyvä multiplayeri, mulla on se messissäkin se panikki. Saatte pelata sitä ihan rauhassa. Se on kyllä pistopeli. Tuli sitä mieltä, että My Summer Car tarvitsis Blast Processia. Ei marjota. I'm out. Mitä tyylikkästi lähet sitä statusetti sitä kehtua? En mä nyt lähde ehtiä kehtua, mä lähden muuten itekin nukata sen. Niin se voi olla. Pitää juokkaa liian. On meillä Mario Karttia todennäköisesti tuossa GameCubella sitten. Että jotain pientä Mariota kuitenkin löytyy. Pelikuutio. Sitten jos World Cup menee nopeasti, niin Artsi meinasi, että jos se pelaa Mario 1. My Summer Car tarttis Blast Processin. Ei saa. Pelaa sitten Marioa niinku kunnon miehäkin. Puh. Sohvalle. Ei se sinä oo. Nosta se paremmin sinne. Jää se lopiksi. Voi riippu. Tästä tuli sinne zoikkarin käteen. Double dash. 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 Double dash
Niin noin tein. En minäkään tiennyt ennen kuin joku näytti striimissä. Se meni niin piiloon teidän takana. Mä pidän sitä hyvää huolta. Näytti striimissä, niin tota... Status pitää sitä hyvää. Pistä se olta päälle. Mun kaveri. Pelottaako paljon. Pistä se olalle. Mitä se yksi huutenee sieltä taas? Kuka on yksi? No se yksi. Tää on kyllä niin viston näköinen, että näkyy tulla haista. Minä ja status. Yhtä! Tää on puolet tässä naamarista. Katsotaan. Jaa, tässä ei ole tilaa tuolla kohdalla. Kun on 8 tuolla. Sä voit valita jonkun kenttä. Onks täällä hyviä kenttiä? On tässä hyviä. Mun vain hyviä. Toki on hyvä. Tuo ei jää. Ui. Tarvitaan. Ei ihan sun. Double. Double hyviä. Edari. Sieltä muuten. Just sitä. Nyt hakkis kaljaa, kun nyt kohta oli... Kohta 4,5 tuntia jo. Joo. Takana. 10% moraalista suoritettu. 10% vastaan. Kello on Pojat sanovat, että kaikki kentät on hyviä. Ja siis sun päätä. Mieltä niin se meinaa, että kaikki kentät on oikeasti on hyviä. Ei tässä semmosia tosi järsyttäviä ole nyt joskin. Mikäs ykkö. Mutta se mun mielestä tosi järsyttäviä. Mutta kivas paikassa tuolla laidui tossa. Oho, räjähdy. Sai elämän kuitenkin. Sä et voi tuolla. Totally worth it. Minun mielestä ne on hirveen vaikea tappaa, ne on kaks päästä kukkelit. Ei toi kyllä näyttänyt siltä. No niin, mä oon vaan paska. Aa. Joskus mä mietin, että miten ne tapetaan, niin sit mä muistin, että tuplahyppyillä. Liuvulla tuon saa. Käs yksi, kaikki kentät on hyviä. Sun pitää käs 100%, niin ei tarvitse pelata. Niin sit se vois jälkikäteen miettiä, että ne oli tosi kivoja. Oho. Samma! Joo. Sammakko kehittyy. Pussi sammakko. Se olikin vain tekoa parempi. Oi parempa. Mun! Mitä toi hipplas tulla? Saumaa, taikasaumaa. Lataa sit aikasaumaa. Nyt kun saako rippailla? Joo. Yritä nyt edes. Näyttäkää niille. Mitä he... Siis ihan samalla, siis samaa stretchiä tekee kuin vähän peräkkäin. Suunnalla pätkii taas. Kerran kestä jälkeen saa ojaa. Riptuun. Taisi mä vaan meen. Sekin voisi olla ihan varmeen tuolla jatko. Niin, tapanne. Tapaan kaikki. Hyvästi vielä. Jätän sinut sinuttuun. Jätän sinut kalsareiksi. Miten se lähtee vaatteet tänne? Vaatteet sinne? En mä tiedä. Uutamerkki failia. Uutamerkki harmi. On se parempi, kun se jää jotain kuitenkin jalkaa. Bonus! Bonus! Oliko sulla Super Conqueri, niin mille kaikille konsoleille? Mitä? Conquer. Xboxille. Ei muille. Ei. Kotikarjaa tilalla sain äidiltä selkää. No se Xboxillakin on melkein aika arvokas. Siis kaikki sanotaan ostaa yleensä. Joo, no sen saa siitä Rare Replaystä. Niin. Se, ei sitä taka maksa vai ei. Niin. Mä haluaisin se kyllä N64 helvetti. Tuliko ensimmäinen sulle 4G-testi alue? Eikös kannata pistää piuoliset netit kuntoon ennen kuin ruvetaan 4G-testi testaamaan? Aina kun tässä ei voinut ryhyä, niin... Jostain niin, syystä... Niin, warped. Eikö pystytäis ryömiin, mutta tossa hississä ei voinut ryömiä. Joo, ei. Ryömiä tossa hississä. Se on vähän hississä. Rajoitettu. Elevaattori. Kauko kestää korppia, kun paljon tulee. Mikkelistä mä enää tuu. Niin, avaus. Ehkä tuu nyt per riippuu, kauan ne tulee. Miten kauan ne lakaa siellä kaupassa? Elikkä ne on ennen 4 käytännössä jo täällä varmaan. Ehkä. Ui saatana. No voi turkulainen kaupunki. Tuolla on isompi hit. Musta tuntuu, että tuolla taikapallolla on isompi hitboxi kuin siellä modeelilla.
Voi vitsi! Voi vitsi, mikä on anime. On siisti. Toi on, on kyllä ihan vitsi. Omia suosikkeja. Tää on niinku aina hienoa, että sä saat palkinnoksi siitä, että sä kuolit, sä saat hienoa tota kuolemisanimaatio. Se on ihan hyvä. Se on kyllä aika hauska idea. Vähän niinku vanhassa Hugo-peleissä. Sit se ei niinku, joo, sit se ei niinku vituuta niin kauheasti kuolla. Se on niin, hauska. Niin, se oli vähänkin hauska. Se on aika tylsä, jos kaikissa tulisi se samaa. Niin kuin tässäkin tulee aika usein, jos kuolet epämääräiseen asiaan. Tosta niin tulee muuten meidän Day of the Tentacle tosta jätistä. Niin, sillä on kolme, kolme in one. Jep. Fashion Guy kuolevat kyllä kovin. Joo. Jep. Pari laatikkoa jäi, koska bonus. Siis mitä? Kyllä, että Crashin nää kuolemat kyllä kovia. Joo. Mitä muuta hyvää näissä peleissä ei ookko. Onks bonus mun puolella? Olen. Hyvä. Kuka oikeesti hyppää kuolemista? Hepettää kuolemista. Se on varmaan silleen legitisti. Niin. Niin just. Ilman, että tää rupeaa. Toi tuo. Onks pelata nää jotenkin? Takaperäksi siellä yhdessä. Mitä hyvä? Dino White! Oi harmi! Näkyykö toi kamera? Ah, tää tupla. Tupla peukut. Noissa vanhassa Sierran seikkailupeleissä oli kyllä välillä aika eeppiset keikkuu. Ai niinku tässä on tätä tuplatekkyä. Varsinkin Space Questeissä. Space oli aika tiukat. Space Questit on tullut. Sä olet hirveet raavat pikkupoikana, kun katsot on yhtäkkiä jossain maassa sen pääräjättänyt. King's Questitkin on aika läpi. Niin, nää on kyllä semmosia pelejä, mitä on tehty. Mitäs Quest for Fame, vai mikä se on Quest for Fame? Miten lueskeli just niistä? Larryskin, on siinä. Joo, Larryssäkin voi kuolla jossain tietyissä kohdissa. Se, eikö se taksikuski tapahtu siinä ekassa pelissä, jos sulla ei ole rahaa? Niin, ja se on aika raaka. Osoittaa ne pallit, jos sä käyt siellä ensimmäisessä baarissa sen tädin niin, voittamassa. Eikö se tota, kauppiaskin tyyliin voi tappaa sut, jos sä et maksa sille, niin, ennen kuin sä lähdet kaupasta? Niin. Kuulostaa Teemon kaupasta. Teemu sitten siinä tota vihaisen puheenruhun. Sitten sinne vessan pöytä. Se ottaa sitten lennareen. Niin pystyy sinne. Aika läppä. Helvet. Santuu. Crash-kala. Pussikala. Nyt kuulosti kyllä jo ihan. Ei se on kyllä. Oi vittu. Lähden kattelen määrin tasoja. Oli ne ihan hyvä. Tiedän se. Mitä sä oot vetänyt, jos sä näet? Mitä sä oot vetänyt, kun sä näet äänitasoja? Se jäi pukitta, sä kävelit ikään sen munan päälle. Voihan muna, niin kuin tapaan sanoa. Ei jännä kyllä. Muna juttu. Aina muut oppii. Vain muna juttu. Joo. Vain minun striimeissäni on muna juttu. En kyllä tiedä mistä sekin on alun perin kun tulee. Mites muna on? Se on kyllä hyvä. Me ollaan liian samanlaisia. Tässä dinoituissa tuli yhtäkkiä meille tuo se maa-aikojen alussa. Kaikki on siis Rippikku tossa. Kaikki on siis Tirmon syytä, koska Tirmo opetti tuolla huivisvitsejä. Laru ykkösen voi kuolla siihen, kun vetää vessasta tulviin yli. Joo. Just. Niin voi. Miten siihen kuolee? Hukkuksiin? Joo, se vessa vaan tulvii ja sitten sä hukut sinne. Sierran seikkailut, juot kaffetta, myrkyllinen kuolet. Kävelet vasemmalle kolme askelta, yksi askel liikaa kuolet. Joo. Pysyt paikallasi hengität myrkyllistä ilmaa kuolet. Joo. Mutta kuulosta tuntuu. Se on kyllä joo vähän semmoisia. Vaikeusastetta on just että haettu sinne. Joo. Mut Sierran pelit enemmän hadasti tota, että niin, niin kuin voi kuolla. Että ei sitten LucasArtsin peleissä. Monkey Islandissahan kai pystyy kuolla. Mut niinku ei silleen muuten näissä. Tämmöisissä peleissä. Tai niitten muuten niinku siellä. Identity Jones-peleissä. Niin. Se on vaan lähinnä, että pitää etsiä se ratkaisu, ei sen niin, että niinku niissä ei silleen niin helposti voi jäädä jumiin. Tai siinä ei niinku voi silleen jättää itsensä lukkoon. Niin, se ei voi lokata silleen, että niinku Sierra-pelit on ehkä vähän enemmän sellaisia, että niissä voi sitten oikeesti jäädä jumiin. Sillä tavalla, että sä et oikeesti pysty etenemään pelissä enemmän. Ei sillä, eli ei sillä, että sä ide jäät jumiin, että sä tiedä mitä tehdä. Sillä, että sä niin, et oikeesti pysty. Niin, että sä ei vahingossa käytetty joku esineen johonkin. Sit sä sitä tapinut sitä myöhemmin. Sierran maailmat on kyllä petolliset. Teet mitä vaan niin kuolema odottaa, ellei tiedä jotain ihme random sanoja, niin, mitä ei ole olemassa tai liikun täydellisesti. Shadowgatehän on myös semmonen peli, kun se kuolema korjaa. Sitä
pitäis olla kaksi ehkä läpi. Itse lueskelin noista oli. Softlock tai niinku lokkaa niin. Itsensä johonkin. Siinä Shadowgateissa on muuten ihan saakelin helppo järjumi. Kun siinä ne esineet, tietyt esineet katoaa ja sitten kun sulla on aikaraja siinä käytännössä, niin sä voit kustaa itse aika hyvin. Tiettyihin kohti. Aika moista. Se on kyllä semmonen kunnon. Se on kyllä semmonen kunnon peli. Mä voin kestää tätä pussimäärää. Mä en kestä tätä pussimäärää, no niin! Lukasartin seikkailu tuli kyllä parasta ikinä, ja on vieläkin. Niin on kyllä omanlainen, mukaan. Tosi mukaan. Kauankohan tää kone on? Onko siinä akku? On vielä 46 minuuttia pystyy käyttämään. 32% jäljellä. Oho! Grim Fandango. Status meni pois. Kolme ekaa monkia asiaa. Itsekin pitäis tuon Grim Fandango kokeilla joskus. Mulla on se ollut pitkään tuolla. Superi tuli kanssani sänkyyn! Kyllä. Herranen. Onko? Nyt mä pystyn monitoroimaan sitä liikkeestä. Oh. Eikö näytä hienoa? Ihan. Joo, okei. Sinä näkee. Kyllä se ihan hyvältä näytti siellä, kun pihalla. Se näyttää helvetin päältä siellä pihalla. Joo. Onks hakkisessa hakkia? En. Mitä? Mitä se sappi tänne? Tuliko se tänne? Joo. Kasan puolella. Kyllä. Ring, ting, ting. Mitä se hakkisessa on ihan bossin näytteestä jotain? Haluatko sinäkin tulla tänne? Miten sä lähti sohvalle? Sua pyydetään sieltä. Ei, sinä täällä saa lukkia! Oi oi. Tää pitää niinku voittaa tosiaan. Joo. Että saa, saa sen kristallin, se on niinku palkinto. Ei mä hunnu samaan sänkyyn, kun se on plättäjä. Niin se on hyvin. Tää kiira. Aleksat kyllä tulee sitten seuraavan maratonin. Mä oon kolmantena viime. No katota! Mä oikeesti tosta mennä. Tässä on tää nyt tällä päivänä. Tärkeää sanottava. No kerro. Tää on pakko osunut. Oho! Oho! Ei missä sen tuo? Oi vittu! Kyllä se meni kevyesti. Aivan. Ui saakeli. Ei! Tuossa on vielä onneksi tuo. Hei, korjataan tää sohva tätä patiaa. Siinä oli kyllä viihdettä, tuolla oli jännitystä niin kuin loppuun asti. Että... Oli. No eihän ne pitää. Oliko ensi viikolla se pelimaraton 2017? No, onko se kukista? Onks tuhna tulee sitten pelimaratoniin? Ensi vuonna. Olutta ehkä. Eikä tätä ollut pelattu peli. Mitä kenttä? Ei. Se oli terveisiä statuksia. Eikä ollu. Mehtäläisimitaatio. Pitäis keksiä peli, mitä opettelis. Aa, niin kyllä. Lähi, tota, imitoi statusta. Imitoi statusta. Voiko se olla PC-peli myöskin, mitä pelimaratonissa? Nyt menee vähän aikaa. Lataa. Kyllä se konsolipeli pitäis varmaan. En tiedä, joku... En mä noin hiljaa! Viimeksi oli aika vähän PlayStation peliä. Meillä on täällä aika monta PlayStation. Tää on hyvä, että on saatte PlayStation. Viimeksi ei ollut. Kakkosen pelit on yleensä niin pitkiä, että niitä ei voi edes niinku oikeastaan harkita. Että se harjoittelee. Tosi vähän on semmosia lyhyitä PlayStation 2. Tota jos Splitters oli aika lyhyt. Oli se yllättävän lyhyt, mutta sekin olisi pelimaraton ehkä vähän lyhyt. Ettei joku pätkän tietysti. En nyt sano. Mä varmaan talvella teen vielä yhden maratonin. Onko ne vielä päättynyt koska? Talvimaraton. Ei vielä, eikä nimiä eikä mitään ole tiedossa vielä. Pyydä tanssin tai se pidät oman maraton. Kettumaraton. Joo. Artsi kameraa. Vaikkaa saada, kun ei ole vielä paikalla. Eipä sillä periaatteessa väliä Morris PC vai konsolipeli. Ei ole Artsi paikalla vielä. Ei ole vielä, mutta... Viakkoon. No varmaan kohta kaikki täältä. Paitsi, että ne lähtee vasta. Niin, no Artsi ja ne vasta lähtee. Mutta yhdet oli jo Mikkelissä. No, ne on kohta. Korpias Padeon kohta täällä on varmaan kanssa. Niin onkokin itseasiassa joo. Pikku hiljaa. Suurin piirtein tulevat neljän pintavuonna molemmat.
Molemmat autot kuuluu. Pihalle joko kyttää? Mä menen ainakin kohta. Vois mennä tähystämään. Täällä hakki saplaa yksi kettu. Kaikki lähtee. Ilmakivääri kanssa aiton katolla. Mitä Mikkeli mainittu? Mikkeli. Kuka pijahti? Ainoa ruukuukot voi tuhota. Joo, ne soitteli tuossa, no, tai laittoi viestiä tuossa. Atomikorppi ja Spade 447, ne oli tuolla Mikkelin Prismassa. Maksettu mainos. Menkää sinne Mikkelin, Mikkelin Prisma on semmonen, että siellä on niinku City Market samassa rakennuksessa. Oulua. Suomen Oulun Prisma. Jep. Myntsä on vissiin sitten Mikkelille. Siinä oli statusimitaati. Se oli aika status. Oli kyllä ihan. Mä tuun huomenna aamusta, sanoo Rasite. Status ei varmaan huomaa. Mitä sä sanoit? Mulla oli... Niin toi uudestaan. Mikä sieltä oli? Status on ei ole enää uskalla. Eikö se osannu vaan? Ei enää uskalla, kun se on kuulitamassa. Pitää olla kytiksellä siellä. Joo, missä asustelen? Aha, no niin. Oi harmi! Siellä on ollut internet-persoonallisuuksia tavattavissa. Joo. Varkauden, eikö Varkauden? Varkauden. Mikkelin Prismassa. Meet and greet. Rasite tullu vasta aamu. Puhutaanko täällä Mikkelistä pahaa? Pelkkää ei. Mikkeli! Voi vittu ton Rasite. Minäpä olen tässä soitu sulle pahaa puhelun nyt. Hyvää puhelua. Eikö se ollut, kun Rasite olet suorassa lähetyksessä? Visto puhelu. Aatar vesikenttä. Rasitteen kuumalinni. Ei vasta. Lapsi vesikenttä. Luu. Mikkeli on ihan hyvä paikka. Mutta Juva on siellä tullut liikuttua. Juva on sitten asia eri. Siitä taas mulla ei ole mitään hyvää sanottu. Mikä olisi ollut reaktio, jos korkki olisi pistänyt viestiä, että joo, me ollaan Juvassa. Me ollaan se Juvan M-kaupassa ostoksi. Sitten me tulee pelaa. Olkaa hyvä ja kääntykää. Sitten me... Sille Tirmos on mitään. Sitten toivokaa me, että he pääsivät elossa. Sitten me oltais lähdetty pelastusjätkälle. Mä laitan jo alas äsken. Paikka, jonne yksikään omnibus ei uskalla pysähtyä. Onko hyviä puheluita olemassa? Ei sano mitään. Discossa on aika hyviä puheluita. Maksettuna. Silloin on laadukkaat kippukeskustelut. Mä... Koska voin selittää, että... Minä voin selittää! Muistelin, että tuossa on enemmänkin niitä mureenoja eikä pommeja. Niin joo, totta. Wow. Menit lanka. Mulla on otettu varmaan räjähtäviä viimejä. Mistä tulee räjähtäviä? Pitää otsaa korvat. Lupusi, moikkelis. Tervetuloa. Lupusi, moi, tervetuloa. Mökkimaratooniin, joka on vasta... Hyvä vauhtia. 4:45. Niin. 4:45, vittu tuntia. Täällä on vielä yli tunti peliaikaa, mutta tässäkin pelissä, että ei oo tuu ees kiire. Se tarvii täytepeli. Täytepeli, kun oli vähän yliarvioitettu. No, siinä olisiko tuosta moninpeliä, jos olisi jäänyt vähemmän aikaa, niin olisi mun sitä moninpeliä tuossa täyspittelissä, mutta sitten tuli tuo 20 peliä oikein. Sanokaa vaan. Pistäkää maraton timeri. Kun ei oo speedruneja, niin... Ei oo tota asennettu tuolle koneelle timereita, niin... Sit meillä ei oo tota timeria, mutta... Aikataulustahan jokainen näkee, että milloin maratoni on alkanut ja milloin päättyy. Se on tosi selkeä, on se PDF. Ja sitten on se... Selkeä se PDF-aikataulu ja sitten on se vielä se... Ihan tekstinä siinä Twitchin siinä laatikossa, niin siitä näkee tuota. Voidaan täällä väliaikatietoja tuota.
kokemus. Nääkin tota, siis nää vesikentät on vielä ihan ok just tässä Crash 3, mutta arvaa sen Preston 2 Crashin. Se Wrath of Cortex, ne vesikentät on ihan aivan liian pitkä, ne hermo menee niissä kentissä. Tätä pistää imeviä propelleja veden alle huvikseen. Niin. Mä näyttää täällä. Pelittikö vetää Crash Passin tunnissa läpi vai tarkoittaako tuo, että pelotte vastakkain porukkaan? Joo, se tarkoittaa multiplayeria, että me pelataan sitä tota, ihan niinku tota, kasuaalina monin pelinä ja neljä henkilöä. Tai multitapilla. Niin pelataan ihan niinku monin pelinä niitä, no niitä minipelejä. Wrath of Cortexissa myös ihan järjetön lagiohjauksessa. Ja se on muutenkin ihan järkyttävä peli. Plus veden oma lagi. Ei saakeli. Ihan hirveä. Kappa painu. Kelloukko. Löyty tämä salainen viestipaperi, niin piti tuoda vielä kerran näytille. Juuri samoin me tiedon mukaan kappa. Saimme juuri sähkeen, jossa sanotaan. Tuleeks sun bossi? Oi saakeli, haluu nähdä. Lock on vielä ihan hyvä Crash. Se on vielä ihan niinku Crash-mäinen kuitenkin. Se ei ole muuttunut se tyyli hirveästi, mutta se on vähän kärsii minusta vähän semmoisesta liian pitkistä kentistä. Se on tehty vähän liikaa sisään. Joo, se on. Eikö muista tulla ihan väärin? Oli puhetta, että joku uusi Crash olisi tulossa. Niin tulee niitä remakeja. Joo. Nyt meillä oli yksi semmoista. Pelimarata, missä oli kannis. Niin. Tosin se taitaa joka kanssa aika edellisesti porukkaa kahtia. Joo. Tää Wrath of Cortexika. Mä en oikein tykkää. Latausajat on tosiaan aika pitkät jossakin Kuake kakkosessakin latausaika. Leikka kakkosessa. Leikka kakkosessa. Wrath of Cortex. Mut on muuten niinku paras veidas. Onko tää niinku näet pitänyt pitää? Joo. No mä vaan kerroin sulle sinne skratseja. Niin sä kerroit. Joo. Tässä on kyllä hyvät musat. Missä muussa on muuten tää sama musiikki? Ei missään muualla. Eikö? Vai saattaisikohan tää suida jossain Crash Bashissa? Crash Bashissa on se Dingodailin biisi tästä. Se yksi niistä, se oli joku kristallihaaste, vai oliko se timanttihaaste-biisi? Voi olla muuten Crash Bashissa. Tekniset ongelmat, latausajat ja lagitut kontrollit pitää Wrath of Cortexia näitten ekojen takana. Joo, se on. Mut se on muutenkin niin tylsä peli, kun se ei lisää mitään uutta. Se ei lisää mitään järkevää, se vaan lisää kaikkea niinku ihan mitä Crash 3. Ehkä vähän ärsyttää jopa. Tai niinku että ne vaan katsoi Crash 3:sta ja sit oli se, että mitä turhaa me voidaan vielä lisätä tähän niinku. Kaiken maailman ilma-alus. Siinä on ihan älyttömän vähän niitä perus. Siinä on niinku tosi vähän perus Crash-kenttiä siinä Wrath of Cortexissa. Siinä on silleen, että hei lisätään koko siihen. Sen jippo on se, että se on paskempi kuin Crash. Niin sillä pelataan normikenttiä niin. Koko ajan. Ja kun se ei saa Crashin niitä polynopeja ollenkaan, niin siinä ei oo mitään järkeä. Ai. Niin se on muuten totta. Koko olisi ihan okei, jos sillekin sais ne. No sille saa Dashin ja sitten sen pellisen superstompin, mutta ei sille saa mitään muuta. Sille ei saa omaa sinkoa tai kuplahyppyä tai... Tältä tuo uka niinku pitää tuota kortessia silleen niinku... No se vähän niinku... Että sä nyt teet näin... No se on aina... Nohan sehän on aina ohjannutkin sitä. Niin. Joo, aikaisemmissa Crashissa tosi omanlaiset teemat ja jutut, mutta sama toimiva gameplay. Joo. Saa nähdä kyllä mitä ne remake tuo pöytä. Niin. Odotan mielenkiinnolla. Sano superi, haluatko jonkun kenttä? En mä tiedä. Ei, no mitä kenttiä tässä oli? Cortex päivitti. No ainakin tommonen Egypti-kenttä. Egypti! Vok päivitti Warpedia tai downgradas. Ei se Vok parempi oo kuin Naughty Dogin Crash. Jotkut taas tykkää Twin Ravenista. Ei se nyt ole. Puhuit se Twin Ravenista. Ei sitä nyt susi huonoksi peliksikään voi sitä sanoa. Niin ei se silleen niin huono peli oo. Se on vaan jotenkin. No se on just se, että kun ei meinaa jaksaa niitä kaikkia kenttiä, niitä pitkiä vesikenttiä, niin hermot vaan. Ja sitten ne bossit on siellä. Finsa niitä oli. Finsa. Niitä ei oo mitään kokemusta, niin tiedä. Ois pitänyt tuoda se, kun me oltu tässä maratonissa skivata. Ihan kuin lyhyt. Se ei oo kuin lyhyt. Et jos en osaa pelata, niin kyllä.
pidetään mielessä joskus muusikin pelaajakaan. Varsinkin jos joku pelaili sen läpi ja tota, ehkä näin. En kyllä 100% pelata. Omassa kohdassa ei edes tallinnut. Ei se 100% kai siinä, kun on niin vaikea, kun se vaan vaatii enemmän sellaista, kun se totta ei. En ole itse huomannut ikinä mitään konsolilla. Näissä lentokonekentissä on varmaan ääni. Toi taustahan muuten käy päässä. Helppo tausta. Siinä yhdessä pallopelissä. Siinä on käyttänyt samoja tekstureita. Joo, ne on käyttänyt samoja assetteja vaan. No Crash Bash on kyllä sellaista kierrätystä. Mun mielestä ihan kanava. Kamala Twinsenit, joo. Mun mielestä Crash Bash on varmaan huono Crash Bash. Niin no, otetaan yksi pelin kannalta. Niin nyt kun mä oon pelannut sitä oikeesti, niin mä voin sanoa, että se ei oo hyvä. Mut kyllä se kaverien kanssa menee. Että mä en tule suolastumaan luultavimmin nyt sitten, kun sitä pelataan moninpelinä. Et mä sitten tuu varmaan... Siis moninpelinä se on varmaan ihan hauska, kun varsinkin kun kaikki pelaat on niinku henkilöitä eikä tietokoneita. Niin, kyllä. Crash Bash on meemi. Joo, se on meemi. Se oli muuten se hyvin sanottu Jupetsu. Joo, se on vähän. Mä haluan ottaa ton ylös, koska ton pistää johonkin Suomi Streamit Hall of Fameen parhaita sitaatteja. Crash Bash on meemi. Se on kyllä aika meemi. Se on aika meemi. Se on kyllä vähän semmonen suolainen se yksin peli, että sekin joo on. Siinäkin vaan meinaa huhti loppua, kun siinä niin monta kertaa ne samat paskat pitää pelata eri tavalla. Kummassakohan pelissä on paremmat vesifysiikat? Tässä vai tuota Wave Race 6-osessa? Niin. On aika erikoista, miten on saatu PS1:stä tämmöset niin systeemit tehtyä ulos. Mä otin oikein osaa. On koodattu perkele ja ei edes niinku tuu mitään semmoista hitailua tai sen. No välillä noi fysiikat on vähän silleen ehe niinku, että on niitä meren vedenalaisia laatikoita. Niin sinne mä haluan mennä kakkoseen. Mutta on niinku enemmän saada tekniikkaa. Kasekki tulta lainaus. Joo, kasekilla on aina niitä. Se tunne kun ei ole päässyt pelaamaan Crash Bashia sitten ala-asta. Sä et missaa mitä. No, mitä on osaa tehdä. Ei. Sanotaanko, että ei. En. Et missä on mitään. En sanos tuota niin isoksi menetyksiä, että välttämättä. Mä en oo ikinä pelannut sitä nelinpeliä. Mulla ei ois ollut PlayStation 1 muuten tappia. No ei kellään ollu sitä. Aikaisemmin. Nyt on hankkinut sen. Ei se maksanut paljon. Mitä? No joo. No mitä, parikymppiä. Ei sen loppupeli. No joo, ei oo kyllä kallis. Laatikossa. Mä tykkään kun mä näytin tossa, niin mun nimi on tuolla. Voisi kyllä kohta mennä tähän yleensä. Mistä minuuttia etuessa artsia hakemassa? World record tapahtui. Siellä ollaan. Niin, nyt 5 minuuttia, niin jos 3 pääsee. Hyvä Petutski, jee! Artsi on hieno mies. Ootteko muuten nähnyt sitä pätkää siitä First Gen Pokemon-pelistä, mikä on tehty, jos muistan oikein, Unreal Engine? Mitä helvettiä, en. Minkälainen se on? Onko se fani juttu vai? Onko siinä niinku 3D-grafiikat vai miten se on, vai onko se sama peli tehty niinku Umbrella? Et siinä on niinku pikseligrafiikat vai onko se silleen, että siinä on niinku ihan 3D-grafiikat tämmöset? Siinä on aikanaan hauska moni. Kyllä, moni. On se ihan okei. Okay. Kyllä sitä niinku pelaa. Co-oppina se on oikeastaan huonompi co-oppina se se niinku adventure. Koska se pelaa tiimissä. Se pelaa tiimissä ja sitten ne sua vastaan olevat tekoälytkin on tiimissä, niin se menee hirveeksi. Riippuen haasteesta, niin se voi mennä vielä vaikeaa. Mutta se mun mielestä on vielä pahempi silleen, kun sä oot tiimissä. Jos se kaksin peli olisi sellainen, että siellä on vaan niinku kakkospelaaja on niinku yksittäinen tyyppi, niin se olisi paljon helpompi, jos se olisi silleen. Niin, kyllä mä tietysti ymmärrän, miksi se on. Kun tiimiläisillä on yhteiset osumat, ainakin niissä pallo, ei kun siis ainakin niissä tietyissä minipeleissä. Päivää Unkel Samuli. Tervetuloa mökkimaratonia katsomaan. Saanko linkata? Saa linkata, jos se liittyy tuohon tota, joku lähde tuohon liittyen, mistä oli juuri. Niin, no. Ei me kyllä katota sitä, mutta saa linkata. Ei me katota sitä, mutta jos joku haluaa. Niin. Kun ei pääse. Toi chattiläppäri kaatuisi, jos sen linkin avaa. Se on YouTube, joo. Peli on sama peli, mutta peli on sama yhdestä suunnasta. Olitko sä halunnut tämän pelata? No
ihan sama. Kaikki on Ocarina of Time ja niin, niitä on paljon Unreal Enginellä tehty. Ui saakeli. 67 katsojaa. Ai, oi saakeli. 69 petuskilla näkyy. Nice. 69 katsojaa. Tervetuloa, tervetuloa kaikille tosi tosi 69. Pitää huuta iihin saakka. Tämä on kyllä tota hieno homma ja mökki 69. Hyvät tota pelit. Mahtavaa. Ja tuommoista toinen peli menossa. Joo. Ja tämäkin on lisää. Tämäkin on ekstra peli. Tämäkin on niinku ekstra peli. Tämä on niinku aika läppä. Aika läppä juttu. Onneksi otin mukaan, kun mä ajattelin, että tämä sopiva tämmönen 2 tunnin paukku, jos tarvii. Oltais me voitu kyllä pelata Time Splittersin moniin peliäkin, mutta samapa tuo. Joo, mä ajattelin, että ei me 2 tuntia. No ei 2 tuntia, mutta niinku edes pari kutsia. Mitä sillä? No ihan sama, pelata vaan Crash 3. Sitä voi off-streamissa pelata sit jossain kohtaa. Mm. Jos kerkee. Itse asiassa joo, koska nyt tuo tähän ei enää niin. Käyttäisi. Vois tota iskeä tonne tonnesta. Niin joo. Ai. Tällä hetkellä me pelataan aidolla PlayStation 1, niin tuolla pienellä versiolla, tuolla PS1. Niin se on se versio. Uusi malli. Se pikkunen. Se julkaistiin itse asiassa 2000. Niin, siis mä muistan, että se tuli ihan vähän ennen kuin tuli jo PlayStation 2. Mistä se tuli melkein? No about samaan aikoihin. Se oli, että meille ostettiin semmonen kuin muille ostettiin. Joo, Pleikkari 2. Oliko pettymys? Mä sain ainakin Pleikkari 2. Oli meillä 2, mutta kun oli 1 pelejä oikeastaan silloin enemmän. Niin, ja sitten kun se vanha iso myöhkö Pleikkari, niin mä en edes tiedä, mitä sille kävi oikein. Mut siinä olisi kuitenkin järkeä, että ostaa Pleikka 2, kun se tuki 1 peli. RGB-kaapeli ei oo RGB-kaapeli. Tää on ihan vaan kaapeli. Kuva meinaa pirun hyvä. Meillä on ihan kompostilla tämä. Joo, ihan kompostilla. Oikeastaan tossahan on HD-konverteri tossa streamissä, niin se sen takia näyttää varmaan vähän paremmalta. Joo, voin kertoa, että siellä on tuota HDMI-konverteri siellä tuota videokaapparissa. Mr. Tomppa, morjens. Morjens Tomppa, man. Basketcraft. No on kyllä. Perus. On kyllä vähän paska. Ihan vähän paska. Eiks PS1-peleissä olis parempi? Joo. Kummalla on muuten paremmat graffat keskimäärin, 6-nelosella vai leikkari? Riippuu pelistä, mutta 6-nelosella on niinku periaatteessa vähän enemmän juttuja. Joo. Itse täytyy myöntää itselleen. Leikkaripelien etuna on se, että niihin mahtuu enemmän, mutta N64-peleissä on vähän enemmän niinku tehoa. Joo. Meillä oli ainut konsoli, mikä oli, niin oli Commodore 64. Ei ilmeisesti päässyt uusia pelejä pelaamaan. Ja tietokone. Onko tallessa? Äidillä se on vielä jossain tallessa. Nää jaksat tappaa. Se on hyvä myös. Siinä oli joku pikku vika, mutta sen saisi korjattua helposti. Kyllä niitä sen alan ihmisiä on, että ne kyllä osaisi pienet viat kyllä varmaan korjata, jos ei itse tietäisi mistään. Se pääsee, kun ei tiedä. 64:llä suttusammat tekstyrit, joo. Mutta se niinku muuten antaa mun mielestä Commodore vähän paremmin. Commodore Rules, kyllä Mr. Tom. Tai niinku se on vaan jotenkin mun mielestä ehkä vähän paremmin. 64:ssä on tekstuurifilterointi ja hiukan enemmän tehoa, mutta PS1-levyille mahtuu enemmän dataa. No se on just se niinku. Niin, ja sitten oliko se, että PlayStationilla latausajalta lähtökohtaisesti voisi sanoa, että pitäisi olla pidemmät ehkä, kun 64:ssä on suoraan luettavissa. 64:llä ei ole latausaikoja, se on ihan juttu. Mut se on jännä, joo. Siihen aikaan oli just sillä, että sillä oli oikeesti väliä niinkö konsolin hommat, että eri pelit tuli niin paljon. Nyt on ja melkein kaikki niin pelit tulee jokaiselle konsolille. Muutama yksinoikeuspeli, mikä saattaa ratkaista niin sit sen niin, no se pääsee sen hankkeen. Niinku se on vaan, kun nykyään pelikonsoleilla ei oikein oo niin paljon virkaa. Ne on kyllä kivoja, mutta niinku Kun sitä ajattelee niin kuin vähän taaksepäin, niin sit se tuntuu vähän kummalta nyt, kun kaikille alustalle tulee vaan samat pelit. Pitääpä Mr. Tomppa pistää tuo muistiin, että ja pitää tsekata se äidin komukka, että mikä siinä oli vikana. Katsoa, että kun siinä oli joku, mä muistan vaan, että se oli joku ihan pieni, pikku homma. Ah, toi on Tomb Raider. Kun mä jaksat pelata tuosta ekyptikenttään putkeen. Future Friends. Mutta joo, enpä tiennyt tuosta, pitääpä liittyä ja tsekkailla sitten. Jos saisi sen kuntoon, niin olisi hyvä. Sitten tarvitsisi vaan, en tiedä pystyykö sinne, saanko siitä kaapparilla jotenkin tuota. Olisi mitään aika vaikein saa kaapattua, mutta vaikein kautta. Joo, jotenkin näin. Mutta ennemmin, että pääsisi siis pelaamaan niitä, se nyt on itsellä. En välttämättä sitä, että kun ei ole itsellä kaapparia muutakaan, että striimilla on. Mutta pääsisi siis pelaamaan, koska se on kuitenkin itselle se todella nostalginen. Se olisi varmasti aika nostalgia, jos sillä tullut pelattua. Oliko paljon pelejäkin? Joo, jotain saa uutisin kyllä. Mitä? Kaseteilla? Merpulla. Siis on meillä yli 100 ihan kevyesti, koska meillä oli iso kenkälaatikollinen kasetteja täällä, ja sitten oli lerppuja. Oli niin kuin nice.
pystysuunnassa semmoisessa isossa avokelapaketissa, missä oli aitoja vai siis niin ihan aitoja kaikki. Ui saakeli, vissi vähän arvokas kokoelma sieltä. Elää sun perisaperi, nuku. Onhan se vissi nuku. Ei, nukunko minä? Dreamcast on paras konkuri. Onko status nukkumassa tällä hetkellä? On semmonen valvennut. Taitaa olla pihalla tuolla. Munkin pitäis kohta mennä tähystelemässä. Mäkin menen kohta tähystelemään tuonne pihalle. Tulee hyvin on Dreamcast. Käpäsytys. Mukulainenkaan ei mulla ollut kenelläkään tutulla edes ollut yhtään seinää. Ei mullakaan. Mulla oli serkuilla oli, mutta ne ei pelaa. Ihan vieras juttu. Yhdellä kaverilla oli Megadrive. Sama kyllä mulla, että en niinku kuulin vasta myöhemmin koko seinä hommasta itseasiassa. Kaikilla oli, no se oli lähinnä silleen, että kaikilla oli pleikkarit silloin. Ainakin omassa tuttava viidessä. Luusi. Kaikki oli siellä ostanut ton Megadriven, ettei mistään. No. Ei se niistä ole edes kirja painoksi. Mulla on Mega Drive 1. Mega Drive on kyllä kiva. Ja toimii, niin se on hyvä. Mitä Drive on? Joo. Tune in tulkaa tänne sitten jossain vaiheessa, kun pelataan vähän Mega Drivea. Spade pelaa Bionic Commandon jälkeen Quackshottia ja pelaatko sä ensin Quackatakin vai? Mulla on eka joo. Kello 17. Ei toi aikeli. Pääsee Tirmo pelaa. Joo. Se näkyy vaikka Tirmo. Tirmo on hyvä. Mitäs täällä on vähän kaikki. Vähän kaikki. Lähinnä tuttuja. Niin. Maksettu sisäpiiri. Joo, sisäpiirillä. Tää on sisäpiirin juttu. Joo, insidella. Onko pojilla kaljaa? Onhan siellä jotain. Saattaa itse kuulosti jotain muuta. Se kyllä päästä sinne kauppaan. Ja huomenta. No, Doakola. Terve tuloa. Dokakola. Terve tuloa. Ja huomenta vai? Wow. Noista tulee hieno kuolemisanimaatio. Musta piikeistä tulla. Piitti näyttää. Ei kannata kuulla. Se on vähän liian uhkaa. Voin uskoa. Oho, ovi aukesi. Meillä on ollut PS1, Xbox ja PS3, se eka läskimalli. Mulla on leikkari kolmosta kanssa, siis 80 giganen se, se paksumalli. Ei oo 60 gigasta, joka tekee PS2-peliä. Ei, mutta minä sanon mun striimissä, sanoin, että se pitäisi jo... Ykkösen peli. Joitain pelejä myös tukee. Ykkösen peli toimii kaikissa peleissä. No sitäkään mä en tiedä, se oli hämmentävä. Joo, se oli vähän hämmentävä. Nyt on pelaa. Eikö mä pelasin? Nyt on kaikilla kauppaa pitäis. Artsi on myöhässä. Ei. Artsi on myöhässä. Perkele. Joo, Gloomlast. Vai Doakola. Ja Gloomlast. Ketäs täällä oli modeina? No kyllä Doakin vois olla modeina, koska se... Siinä me on miettä PS1 ja PS2 pelit. No, on kyllä tän kentä. Aivan. Tää kenttä, missä mukkuu. Hienoja miehiä. Tästähän oli kans joskus tehty joku Unreal-versio tästä Crash 3:sesta. Mut se vaan näytti jotenkin niin huonolta. Tai se onko näytti pojilla kaljaa? Niin... Onhan tuolla jääkaapissa. Se näytti jotenkin niin epäorgaaniselta. Tässä vaan valmus sen verran pitkä, että ei ole kyllä aloitellut vielä tossa. Kaljan juo. Sama itellä, kun on se 45 aloitettavaa. No eilen. Ei nyt ihan hirveesti uskalla. Ei vielä, kun se rupeaa väsyttämään. Jep. Tulee semmonen hyvä lurppa silmä. Lurppakoro. Täällä on hyvin porukkaa kertynyt. Doakola, olet täysin oikeassa ja tosi hieno juttu ja tosi kiva. Ihmiset löytynyt paikalle. Luettelee omia konsoleita, koska aletaan luettelee tietokoneen osista. Huhuja, että PS2-pelituki tulisi PS3. Ei kyllä varmaan tule missään. Ei kyllä tule millään chanssilla tullut sen takia. Hardware ei oo siellä semmoista. Ei oo. Ehkä joku emulointi, mutta ei kyllä tule. Hieno lippiskamma. Mä epäilen tukea, kun ne nyt on innostunut julkaisemaan niitä PS2-pelejä Pleikka 4:lle sieltä Storen kautta. Niin, se on aina mitä tavallaan. Hyviä pelejä sinne on kyllä tuotu. Että sinne on tuotu paljon sellaisia obskurempia pelejä, niin kuin Parappa-kampoja ja Ipeskeppäinikoneja. Ja sitten Mark of Kart. Sä turha tuossa kommenttia luetessa. Rikkas yhden tästä kerran. Tässä täällä tapahtuu. Joo. Ja sitten siitä voi valittaa. Voi koska ei. Ei no, ihan, niin kuin ihan perus. No se ei pääse. Voi saatana. Missä
se iloinen Intel. Mulla on tämä päivä tota saldo vapaa itse tota on tuossa kerryttynyt. Ei mulla niinku mitään lomaa olisi, mutta tota kerrytin tota liukuva työaika nyt mä se saldoin sinne. Sitten oli tän perjantain tota vapaa. Muuten olisi ollut aika hankala tää systeemi. Seuraa sanoin, että propellia vaille. Se on ruotsalainen kattokassinen tuolla hatulla. Iilainen ID-handla ja odottaa tuolla, että tulee tota lisää tota väkeä tänne tuolla ulkona vastaanottokomitea. Jep. Ilmakiväärin kanssa. Kyllähän Storesta saa PS2-pelejä, niitä tulee aina välillä lisää. Onhan niitä. Niitä, joo, niitä saa sieltä ostaa. Mitä hintataso on muuten PS2-pelejä? 5-10 euroa. Riippuu pelistä. Ei oo kovin. Olisiko Dark Cloud joku 15? Nekin on alennuksessa aika usein. Harvinaan samat pelit vähän. Joo. Onks niinku, pystyy ne pitää kovempaa hintaa? Vähän sen varmaa. No ne on kuitenkin isompia pelejä. Joko on Singo? Singo saa vasta tän kentän bossin jälkeen. Päivää! Hyvää päivää! Long time no see! Tuo emulaatio kattais varmaan, että levyltä suttusella kuvalla. En tiedä. Panssereista möktiel, poterot kaivet. Ne ettei tule kuokka vieraita niin. Miten se ohjelmiston päivittäminen vaikuttaa sen konsolin rautaan? No se pääsee ehdolle. Ei se oikein vaikuta. Kato, kuulin niin miehestä. Ei yllättänyt. Sinne puhkes. Ei kai se nyt yhtäkkiä ala pyörittämään jotain levyä, mitä se ei ole ennen pyörittänyt. Se pääsee. Ei se tosiaan päivittämällä. Ei se päivittämällä siitä, niinku, jos se rautaa päivittää ennen kuin se toimisi. Tai ei ole mitään mahdollisuutta. Oliko se missä ulos? Mä laitoin just viesti. Laitoin levy pyörin. Patteri. Just äsken laitoin viesti. Kyllä se varmaan kohta vasta. Kehtu auto on sun. Kyllä PS4:ssä on toki levyjen pyörittämisen softa siellä vaan ei ymmärrä miten ne pelit. Niin se PS4:lle saapistuu. Toisaalta onhan Xbox Oneissa, Xbox 360 pelit yhteen sopivia. Miksi se on yhteensä? No kun ne käyttää varmaan just tästä emulaattoria sen kanssa. Tai tässä niinku emuloijia. Ja sen huomaa aika paljon. Ai onko huonompi pelaa sille? Se on hyvin pelikohtainen. Okay. Se on niinku hyvin. Jotkut pelit on hyviä, jotkut pelit on parempia ja jotkut pelit on sitten huonompi. Pitääkin katsoa mitä puhuu täällä, kun on niin pelottavia nimiä miekkamiehillä. Pelottavia nimiä. Jep. Kaikki mökkiläiset. Ja Aleksantti ja MP. Nkin. Tämän pelataan kokoilla, niin olikin. Koko lihapi. Kyllä pystytäisin PS4:lla DVD-leffoja katselemaan. Niin, PS2-pelit on DVD:llä. Niin mutta... Mitäs se kello? Kymmet yli. Jos tulee tollanen, niin kelpulta vaan, jos region free. Onkohan se mini-nessi, mikä tulee, niin onkohan se palvaita. Koska digi-aikanahan siinä ei ole mitään järkeä Euroopassa palvaita. Ymmärrän. Mikä järki siinä olisi, koska tämä alun perin tehty vuosi. Selviä varmaan lähellä. Siis olisi niin hiljattomasti tehdä siitä niin vielä nykyäänkin. Kaksi eri versioa, uudempainen ja viimeinen versio. Kaikilla on digi-tv, jotka tukee ihan mitä tahansa hetsiä. 100 hetsiä, 60. Mä en sitä koskaan tiedä, minkä tapahtuu, että välillä ollaan yllätyslogiikka. Niin. Yllättävät. Niin, ne sehän on se niille hyvä, kellä ei oo. Esimerkiksi minä olen jo ollut se jälkeen. Niin, kellä on moderni LCD-telkkari, eikä on ollut tätä messiä. Ja ei oo niitä, ne on hirveän kalliita hankkia aitona. Ja näin. Ja siitä saa varmaan sitten tosi kirkkaan kuvan, kun se on kyllä modern. Tuskin Region Free, luultavasti kattoo siitä levyltä jotain regionisia. Joo. Tää on muuten se... Tosiaan kun tuo... Tuskin.
Kone oli Junkkera seura. Niin jo. Siis, joo, ne siniset taitaa olla, että siniset PS2-pelit on CD. Jollekin on ongelmia, että ne eivät ne toimi, vaikka kaikki muut pelit on. Tukia. Video CD. Video CD on kyllä semmoinen, DVD:llä elokuvat ja video CD. Esimerkiksi vanhalla polttoohjelmalla pystyy video CD:tä polttamaan. Jälkeen. Ei mitään, kun eihän sinne mahu kuin aika vähän. Niin. Mitään kuin on pitänyt videoja. Jos niinku miettii, että joku TV-sarja on DV, niin on 6 jaksoa per DV. Se edellä mutta 1 jakso. Niin, totta. Mä en toimi CD-puoli. Ei tuota ainakaan ohjelmaa. Aa. Siinä on huippa suukaa. Sami Hoppana. Mitä? Muuten toi uppo. No tervetuloa kuitenkin. Joka joo, tapauksessa tervetuloa. Sami Hoppana. Kyllä, tervetuloa, tervetuloa. It's funny how history repeats itself. Sekään jakso mennä, että oli hyvällä kuvalla. Niin, aivan totta. Niin. It's funny how the history repeats itself. Te. Kortteis. Ah, sitä aikaa, kun elokuvat oli DivX-rippejä. Kyllä se, että me saa megabittiä. Minä muistan kans. No mitä, kyllähän nykyäänkin aika paljon ihmisillä on erilaisia videoita, vaikka itsekin kuvattuja, niin se on helppo formaatti ollut tää DivX, että niinku suoraan semmosella melko vanhoillakin DVD-soittimilla toimii niinku data-CD. Ne niinku DivX videotiedostot sieltä pystyy. Niin, pato. Aina tässä on viikat 50. Ei ole tiukkaa kahden kuitenkaan. Kyllä on valttia yli 3. Ei, niin. Paitsi, että nämä viikat kentät on vähän... Niin. Tää on vähän hankala minusta, tää tulevaisuuskenttä. No vai saa, Mr. Fox. Niin, tervetuloa. Tuossa pelissä olisi vain tietyn verran ammuksia, pitäisi oikeasti miettiä milloin ja mihin ammuu. Niin, tuossa vastuksessa olisi kyllä aika suolaista. Siinä saisi jo oikeasti niinku stratsit kehittää. Nyt on vikat 50. Oho, eikö sun pitänyt tehdä sitä aina tajilta? En mä sitä nyt tee, mutta jossakin vaiheessa. On, mutta niinku se laatu nykyään siis. Mr. Fox CS, what's up? Aika vaikea mitään kenttyä. Mä en oikein tykkää tästä kentästä. En tai mä en oikein niin kauheasti tykkää sitä tulevaisuuskentästä. Mä jotenkin stressaa. Näyttääkö samalta kuin tuossa tämän tulevaisuus? Se Ungenis ja... Tää on vähän valosamman. Tää on vähän kirkkaampi. Mutta on yhtä isot rakennukset. Niin. Sielläkin oli semmosia pilvenpiirtejä kaikkea. Se on monessa itseasiassa tulevaisuuden näkemässä. Joka paikka on täynnä korkeita rakennuksia. Niin, vain vanha. Mirror's Edge. Deus Ex. Deus Ex on pelkkää korkeita. Aika mielenkiintoinen näkemys, että kaikki on semmoista ultramoderni. No se on lähinnä se, että kun rakennetaan korkeammalle, kun ei enää maata riitä. Niin, no se on lähinnä se logiikka varmaan. Se on. Mä tykkään miten Deus Ex Human Revolution, se Shanghai on tehty siinä, että siinä on niinku kaksi kerrosta siellä Shanghaissa, että siinä kaupungissa on kaksi kerrosta, että siellä ylemmässä kerroksessa elää kaikki porvarit. Eikö se ole Final Fantasy? Mikä se on se? Joo, Midgar. Niin siinäkin on kai vähän saman tyyli. Siinäkin siellä Summi on siellä. Joo, eikö se on just ihan samalla tavalla tehty. Tulevaisuus 89. Joo, Killeri. Ui, Kosekki, terve. Kovia ohjuksia, kun hajoi atomeeksi. Missäs tota... Missäs kasvaa? Mitä Kateksi sanoo? Juvan ohi mentiin. Tuo kovia ohjuksia, kun hajoi atomeeksi. Ahaa. Juvalla perkele olivat. Ei. Siis Juvan ohi. Tekivät oikean ratkaisun. Oikea liike. Tykkäsin 89-luvun tulevaisuudesta kuin nykyisestä. Tervetuloa striimiin. Ja esittelen, tämä on Tirmo Terotin. Terve, terve. Vaikka lukee, että pelaan Superin kanssa, mutta Superin nyt hiihtelee tuolle. Enkä minä pelaa, minä olen täällä chatin hommassa. Tirmo on hyvä lukea chatin. Kiitos, kiitos. Tirmo on kanssa striimaaja.
Kyllä. Viimeinen pääsääntöisesti itse omalla kanavalla vanhoja PC-pelejä. Välillä ehkä jotain muuta. Vasta mainit. Kyllä. Oletko välillä mainittu? Milloin jatkettiin Jedi Empire? Sen en osaa sanoa kyllä. Itse asiassa nyt on pikkuhiljaa alkanut otsikkoa. Pääsee kotia reissusta. Onko sekin semmonen peli, että vähän joutuu aina? Joo, kun se on niin pitkä, niin siinä on pitää itse... Pitää talkoja väliin sinne peliin. Just sen takia, että se on niin mahdottoman pitkä. Vaikka se on todella hauska ja mukava, että tykkää kyllä, mutta se on puhuttu. Joo. Ja pitkiä dialogia. On. On totta. Ja DM-pä. Mielenkiintoinen, jos olisi Xbox, niin osta se Xbox. Joo, totta. Ei oo, mulla ei oo itellä Xboxia ollut, enkä varmaan. En usko, että tuleekaan. Hoppataan vaan Xboxissa se. Mulla ei oo ikinä ollut uppoleissa. Ei mitään Xboxia, eikä luultavasti tulee. Mulla on vaan vanha Xboxia, se on ihan kiva. Oli aika jännä, kun muistan, kun oli nuorempi, niin sit joillakin oli niinku Xboxia. Ja se oli vähän silleen, että ne on vähän niinku erilaisia ihmisiä. Joo. No, kaikilla oli Pleikkari 2, niin nyt jollakin oli Xbox. Totta, joo. Totta. Sitten meni pelaamaan niille Haloa ja järkytin sitä ohjaimista. Se on... Miten tämä toimii? Sille, että what? Miten isot kortit olet? En pysty tähän. Ekalla boksille hyviä peri. Petuski, Alko Tirmo digesti. Petuski ja Artsi lähti varmaan tulemaan tässä hetkisin. Ja Deus Ex, niin pidin ekan pelin sinisestä tulevaisuudesta kuulostaa enemmän kuin nykyisestä Deus Exin oranssista. Me jotenkin fanitan oranssia. Mitä pitäis kanssa pelata? Koneelle kaikille. Aa, sä pelät singolla nyt. Ai niin, että mä tuhoan. Joo, ei se väärin, mutta kerkii ehkä paremmin. Joo. Ekalla poikalla Petuskin on Riot. No, ei ehkä ilmalla. Kyllä Petu varmaan esiintyy, mutta tota se striimailee sitä vasta huomenna. Mutta eihän monipelissä varmaan olisi varmaan mukaan tullut. Kyllä varmaan. Tänään on kuitenkin hieman monipelejä, se on Crash Bash ja... Miten pitkä Crash Bash Bash on vielä aikaa varmaan? No, tunti tai pari. Tunti tai... Vajaa no niitä voi vähän silleen. Niin, no siis joo. Säännöstellä. Xboxin ohjaaminen on paremman tuntunut ainakin henkkohtaisesti. Mä tykkään sitä S-mallin Xbox-ohjaimesta. Se duke on vähän sellainen. Mulla on kyllä hyvin vähän kokemusta Xboxilla pelaamista, niin mä en oikeastaan voi sanoa, että... Mulla on tuo se langallinen ohjaan tietokoneelle välillä. Seuraavaksi pitää tämä Xbox-ohjaaminen. Mä muuten ostin semmosen Logitechin PC-ohjaimen. Mm. Ja olisin kato mitään matkaa. Joo. No kato, se kuoli. Ei voi restartata. niin se Logitechin ohjaaja, niin siinä oli tatit. Niin se osoittautui, että se jotenkin kun sen laittaa kiinni ja mitä tahansa peliä aloittaa, niin se toimii sen 50 sekuntia sinne kontrolla. Sitten ne häviää. Et sit se jää niinku jumittaa ja se ei ota enää mitään kontrolla. Mä mietin, että mikähän siinä oli, mutta se kyllä oli ohjaajankohtaisesti, kun kokeilin kahdella eri koneella. Ja sit kokeilin niinku, olikohan jollain... Se oli vaan sitä paskaa. Useammassa pelissä kokeilin, emulaattorissa kokeilin, sitten kokeilin sillä Midnobannisilla. Millainen Logitech-ohjaaja se oli? Se oli oikeastaan ihan tämmönen pleikkariohjaaja. Hän näkee. Onko siinä ne kuulimmat? Ihan tämmöset tavallista. No. Vähän niinku noista tarvikepleikkaria. Tuossa vähän samalla, okay. Mikä meillä oli aikaisemmin. Mut se ei toiminut. Mä ostin sen kahdella eurolla jostain. No, onneks se ei sen kallinko? Se ei toiminut. Ekotori. Ekotori on paras paikka. Se on nähdä millainen tuo UPS Deus Ex tulee olemaan. Se on jakonut itsekin mielenkiintoa. Olen jollain tasolla tutustunut noihin peleihin. Jännä nähdä. Human Revolution on ainakin ihan hyvä pelata. Tai se on niinku... Se ei oo niin semmonen tota... Yes. Se on aika hyvä. Vaikka törmäsin siihen yhtään poliisiautelman Johan. Törmäsit poliisi. Niin, eikä törmäsi perään. Oho, sakka. Eläinratista. Onko ihmiset kuullut uusista näppäimistä, jos se tullut olemaan analogiset näppäimistä? Tuo kuulostaa aika härskiltä. Minä olen erään nyt säkissä, minä en tiedä mitään. Katsi viunapulloa, kehoni on valmis striimi. Viunapullo. Onko se mulukku ja poliisi? Luulisin olevan laitonta tuommoinen. Joo. Nyt oli laitonta. Pionikkomanto hype, kello 17. Ei ole. Eikö se ole 16? Niin kello 16? Kello 40. Varoitettu. Voisin päräyttää jonkun yhden kentän. Joo, päräytä siis te loppukentistä. Ihan mielellä. Ne kaksi eka oli. Okei. Okay. Onks täällä hyviä kenttiä? No tää on ihan hyvä. Tuo on ihan jepalava intohimo. Kaikki kentät on hyviä. Flaming Passion.
No mun nimi sentään lukee tuolla, niin kai mä voisin olla vähän pelaamassa. Joo, pello on vaan superi vähän sen väliin. Mä vaan kuumottelen, kun sieltä on ihmisiä tulossa. 38 million counting. Dokakola. Se on Dokakola. Dokakola? Vai mitä? No mä sanon Doakola aina Dokakolaksi. Niin kai. Ai saa. Mä oon hakkeet. Tää päivä menee rattonasti. Kahdella striimiä ja chattiin ja pelaa samaa. On täällä toisellakin puolella ruutua tää päivä mennyt ihan rattosasti, kun samoin pelailuja. On kyllä ollut todella mukava, täytyy sanoa. Ui, se on pitkä. Olen nauttinut täysin siellä. Tuossa pitää oottaa. Joo. Kaikki kentät on hyviä, niin... Hän nauroi ivallisesti. Speedrun strats. Mä oon kasuaali läpäisin. Hyvä on, mä odotan. Mutta aika ikävää, kun se on tehty tuolle. Soma. There's so much waiting in this game, musta tulee vaan Egoraptor. Egoraptor aina, kun pelaa tällaisia videoita. Tuo se pitää odottaa. Tulee todella paljon mieleen just tästä nyt toi Quack Attack. No kun Quack Attack on niinku... Koska se on niinku kopio Crashista. Niin. Se käytännössä on niinku... Se on suora kopio Crashista. Mikä firma tekee sen? Disney Interactive. Niin. Joo. Ne on kato halunnut tehdä yhtä menestyksikkään, mutta ja kun on jo... No ne niin teki Lilosta ja... ...brändätty hahmo. Ne teki Lilosta ja Stitchistäkin Crash. Joo. Ne teki Lilosta ja Stitchistäkin Crash bändikuuta. Super on Sonic Heroes -moodissa kuin Kiirus. Joo, kyllä. Hyvää viikonloppua kaikille. Oon mä vähän. Moro Dooms. Harmi, että mä en ehtinyt. Harmi, että mä en ehtinyt pelata sitä Sonic Heroesia läpi ennen kuin tätä maratonia. Ennen tätä maratonia, mutta se onko se. Oli, että. Se on se ikäviä ne Twitchin mainokset kyllä joskus, mutta onneksi itse päässyt eroon tuolla jonkin sortin, en mä nyt sano adblockilla, vaan jollakin vastaavalla systeemillä. Mutta sähän käytät tota, tuleeko tuossa, kun sä käytät sitä VLC:tä, niin tuleeko siinä mainoksia? VLC-playerillä ei tule koskaan, mutta mainoksia niin, käyttää sitä. Se ei pysty niinku... Se ei pysty prosessoida mainoksia. Status D, onko kello on karjalla. Hyvin on alkanut tosiaan, tervetuloa vaan katsomaan nekkimaratonia. Lilmökki. Eli kaljentaa on aina hyvä päivä. Huomioon taas miettii, että mitähän tuli eilen tehtyä. Vähän niinku status tänään, että eikö mä yhdellä kroppailtu nää kuvat tähän striimiin? Sen on näin päin perset. Se oli silleen iiläisellä tota... Iiläisellä tota vaisto. Nyt oli kyllä. Joo. Se on aika troll, kun on tommosia hirmukasoja noita. Iisaakeli. Taas checkpointti kummitteli tuolla, sitten Cash vaan häpesi. Isoja kasoja noita laatikoita, siellä on yksi tota TNT sille. Mä olen liian sanik nyt tällä hetkellä. En sano Hotblockin käytännössä sanon. Mä olen liian sanik tätä peliä varten. Ui, oh. Koittakuu fist. Jep. Koittakuu fats. Mielkä ne buffet. Jääkä. Joo. On hengissä mukana, kun en paikalle pääsi. Hengissä mukana. Se on sitten se se toinen asia olla hengissä. 76 katsojaa. Herranjumala. Mistä nyt tulee ihmisiä? Menkää pois minun mökkimaratonista. Tämä on minun suoni. Tämä on kyllä 5x5. Joo, on näin kyllä. Mökkimaraton oli käytännössä invite only, että täällä ei ollut avointa ilmoittautumista. Ei. Vaikka kyseessä onkin Suomi-striimien tapahtuma. No tää on tämmönen kaveriporukka miitti tällä kerran hetkellä enemmän. Ja siinä oli semmonen juttu, että ei tänne mahu niin paljon ei porukka. Käytännön järjestelystä nyt tällä kerralla ainakaan olisi mahtunut enempää. Kapasiteettia. Ja tää on muutenkin vasta kokeiluasteella tää koko homma. Niin. Katsotaan sitten uudemman kerran, että pidetäänkö tuota silleen, että pitäisi järjestää vähän lisää tiloja. Ilmeisesti Crash kuolee häpeään, kun menee tämän Life Goalsin. Kun Super on Lila Sanic, niin voi suunnata sen muen parin tunti. Liian underrated. Niin Lila Sanic. Ever. En tiiä. Ai, tuolta lentsikkakenttä. Tervetuloa. Mä pelaan tämän lentsikkakenttä. Ei passaa kuule. Mökkimaratonin päälle striimata, eiku? Niin. Mä kyllä striimaisin varmaan. Mä olisin aika kiekkuja. Mutta kun olen täällä, niinkö? Niin, harmi. Harmin paikka. Vois pistää omat striimit tähän samaan aikaan. Posti on varmaan... Oi, toi Crashin ilme on ihan helvetin hieno. Morjens, Kekkonen. Se oli vaan pelkkää hammasta. Kyllähän Keki olisi voinut Castlevaniaa tulla vetämään. Tässä on hyvä. Sillähän Keke olisi ollut kova. On niin kova mies pelottava. Sillä tulee kylmeitä hausuja, saa funkseja menehtyä jälkitaukoon. Tää oli muuten hyvä. Tää tos piti kuulla. Mun kutsu on myyty. Joo, mäkin myyn itse.
Käytit itse sitä. Meitsi ei saanut mitään. Joo, ei kasekki. Ei kaikki ole. Se on isompi tapaaminen mukava, mutta aina noin tila ja aika kysymys. Ongelmana on lähinnä se, että se on sitä vaikeampi järjestää se isompi tapaaminen. Mitä isompi tapaaminen, niin sitä vaikeampi se on järjestää. Sitä enemmän järjestämistä. Niin. Tääkin on sujunut yllättävän kivuttomasti, tää, vaikka täällä on tosi kivuttomasti. Vaikka täälläkin on jo aika paljon porukkaa, niin järjestää. Katsotaan, miten Jakob yrittää tilaa, kun on vielä toinen porukka. Ehkä joku tuo jääkaan. Joo, kyllähän Kasekki ja Tekkonen ja kumppanit viimeisen päälle pitkän linjan hyvät striimaajat olisi tervetulleet, mutta ei kaikki mahu. Sitten ehkä ensi kerran pitää, on pari juttu tuossa mielessä ja varsinkin pari juttu, millä saisi sitten katsoa lisää niin kuin majoitustilaa. Joo. Tarjotaan, onko se tämä X-Burger, crossover fan? On aina funtsinut, että minä monaminen on niin sanottu striimissä, kun se nyt 10 viestejä sekunnissa, ettei kerkeä bändiä. Tämä niin. On miettinyt ihan sama, että miten se toimii. Siellä on botteja. Tosi isoissa striimeissä on hieno säädetty kyllä varmaan ne botit tosi herkästi taimaattaamaan porukkaa, siis osin kansainvälisissä striimissä. Niin siellä on moderaattorita ihan helvetisti. Siinä on just se, että siellä on blacklistattu hirveästi sanoja. Varmasti näin. Näen jo silmissäni pihan tänne puolijoukkuetelttoja. Puolijoukkuetelttä olisi kyllä tosi helpottaisi tosi paljon tämmösiä, mutta kun se on todella kalliita ja kellään ei oo semmosia. Kyllä semmosen pystyy lainaamaan. Niin lainaaminen on kyllä mahdollista. Kuinka paljon teitä on siellä? No tällä hetkellä on tämä Tirmo tässä ja minä, Hakkis ja Superia. Meitä on joku kuusi täällä. Sitten on minun tuo Monsu ja sitten Status D ja Kehty. Ja tänne on tulossa kuitenkin vielä... Tänne on tuossa vielä 20 ihmistä. Mitäs tänne? Ai noitakin voi tappaa noita. Korpoja. Siisti. Korpia. Spani ja Arksi ja Vetu ja Olokaipuki. No siis 5 on tulossa. Krasiin. Kaikki vaan seuraava. 5 on tulossa. Helsinki. Hotelli Camping vaan majoitetaan mäkin. Eiku? Joo. Ihan hitaasti telttoja. Siinäpä se. Kyllä se on kaikki syksyllä rakentamaan tonttia täyteen yhden paikkaan. Rantasalmen keskustassa oleva hotelli Rintsi Iviris. Joo. Meidän pitäisi vuokata se hotelli itselle. Joo. Kaikki on myös hotelli. Se alkaa heti syksyllä rakentaa tonttia täyteen yhden paikkaan. Niin intiimi miitti siis. Meidän pitää ruveta laajentaa tätä mökkialuetta. Rakennatte uuden... Kuitenkin yli 10 ihmistä ja mahtuu hyvin makoomaan täällä. Rakennatte sen uuden majoitusverstaan. Kyllä sitä aina olisi tiiviimminkin voinut, mutta... Ai niin, tästä saa suoraan huolemattomuuden. Tää on muuten aika harvinaa, että graspelee. No kun tää on tehty sitä varten, että sä vaan juokset näitten liiturien ja kaikkien läpi. Hauska kohta. Se on kyllä varmaan paljon jännempi, jos ei ottais noita maskeja. Koska tää on ihan kasvua. Kasekin on Tomstonka se Batman race. Ui jumala, se olis kyllä kova. Se olis kyllä näkemisen arvo. 25 katsoja. Oho, meneekö satainen kohta? Eikä ole vielä edes prime time. Niin, hyvin saa. Ylmeessä 100 saadaan sitten ihan vaan. Juha hirvittää jo nyt. Minä olen tottunut siihen 10 katsojan maksimissa. Sama. Mutta Tirmo on tuommoinen supliikki. Ui! Saata! Oi! Ois pitänyt tehdä liukuhyppy. Rantasalmella on täällä. Rantasalmella, joo. Rantasalmella meillä tämä mökkissä on. Joo. Mä vähän herpaan mun äsken. Herpaan myös itse. Oi, se on oikein kaadun sodassa. Ei. Moi Sleija. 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 85. Tervetuloa katsomaan Mikki Maratoni 2006 Turista. Kiva pikku käpy kyllä. Joo. Ennen oli yli 4000 asukasta. Nykyään ei sitäkään. Tää on just semmoinen paikkakunta, että kaikki nuoret muuttaa täältä heti opiskelemaan muualle. Ei täällä ole mitään mahdollisuuksia niinku. Sama se on monissa pienissä. Enemmän se on just sitä, että kaupungeissa kasvaa väkiluku ja tämmöisissä paikoissa niin pienenee. Sama se on ollut Joro sit Heineveet, kaikki lähtee väkeneen vuosivuodelle. Ihan hyvin sä vedät Superi. Ah, kiitos. Kiitos kohteliaisuudesta. Okei. Sitten on hirveän paineet kasvaa. 400 kilometriä voi tomppa. Ei. Tuota ihan hepposin perusteen kyllä, kun monikaan lähde ajamaan tuolta matkoja, mutta niinhän sitä Iistäkin oli tänne Iimiehenä 450 kilometriä vissiin. No sillä oli Kehtusen apuna. Se sai höykytettyä Kehtun. Se, että jos ajaa kahdesta, niin sekin on heti jo puolet halvempaa ikään kuin silleen, että se oli. Oli siinä.
Vetääkö joku? Sä hakkis voit vetää vikaan bossi. Sä kuitenkin osaat sen paremmin. Sut tunnettu jääkiekkoilla on Rantasalmoin kasvot. Sä ja osaat sen paremmin. Jarkko Immo. Joroisistakin löytyy. Mitäs tuolla? Niin. Joroisten härkää Jukka Heltunen. Olen käynyt heille. Suomi striimee live-sivua, mökki varoittaa helposti ykkösille. Petuskien sanoa, että pitää supportit niitä, joilla vähemmän katsojia. Meitsillä on vissiin vähän alle 200 kiinni. Se ei ois paha. No ei, se on matka eikä mikä. Ja Kasekki, kun on teille nämä Tartaruksen totit, niin siinä voisi olla sitten tätä... Siis semmoista hyvää, että kun on tuo Saironin mökki tossa. Jukka Heltunen kalupa. Minä muistan enemmän jokereista kuin... Mä en itse Tuo Jarkko Immonen joskus oli Rantsamen kunnalla ruohoa leikkaamassa töissä. Oli. Te Jarkko Immonen lenkkeili sinne ranta kevyliikiteen väylällä. Kai vilkutteli tiloisesti. Emäntänsä kanssa oli. Huomioikaa minut. Tunti 5 minuuttia, ei paha. Ei oo autonoa. Tuntui kyllähän tuommoisen jo pyöräilee. 20 kilsaa yhdessä päivässä. Joo. Siinä menee noin 4-5 tuntia. Joo, kaikille teille. Oho, aika jännä, että kävi tälle. Painoin 3, niin se skippasi tuossa kutskinen. Speedrusterit. Missä Niilo näätä? Se metkottaa tuossa. Tuossa telkkari edessä. Ah, se on tuossa reporanka. Se yrittää nähdä telkkaria, mutta sillä on sokea. Huonosti täytetyt eläimet.com. Hän on sokea. Se on valitettavasti sokea. Luulee katsomansa telkkaria, mutta katsoo sinne siitä. Aika erikoinen, että mikä tää niinku tää tyhjiö tuli. No jossakin alaa hyppää. Voiko tässä muuten rotkua? Voiko? Älä mene, tai et muuta kaikkea. Mitäs nää nyt tekee? Nää tekee sitä kahdeksi. Nää tekee sitä pyöreämmin. Kun pasun tänne. Okei, vähän huonosti, kun Simba tulohtui täyttäessä laittaa. Niinpä. Ja alaleuka. Niin, se on vähän feili. Varmaan muuten pommi. Mä löystän aina alaleuvalla pommi. Varmaan muuten pommi. Olis kannattis mennä varmaan... Kuuluiset viimeiset sanat. Tänne vasemmalle itseasiassa. Nytkin maratoniin saat inviä, kun modet antaa sulle jokainen päivä kunnolla keppiä. 2.5 tuntia kestäis kasekulla. Joo, ei oo kasekin. No ei oo paha. Ei oo ollenkaan. 2 tuntia ihan perus. Toi on ihan okei. Kui se on? Kouvostoliitosta. Aika hyvin tää heti tuolla. Tai se on jo heti, kun tätä lyö, niin se aika osaa okemasta tulee. Joo. Niin, mutta... Voiko tuonne ite tippua tuonne kolmaan? Mökki marottin ja saat hiili myö. En tuo ois paha. 2.5 tuntia. Nyt se lähdetäänkö huomen Rantsamme heidittiin mykkimätä luokkima. Tulkaa vaan. No, se pelimaraton on semmonen, että sinne otetaan niin isot tilat vissiinkin ensi kerran. Niin on suunnitelma. Mitä? Se ei tullut päällä. Sä olit väärässä paikassa. Tyyppi oli väärässä paikassa. Oli vähän ikävä juttu. Kouvasti oli. Sulla menee joku tunti tän kanssa. Joo. Miksi pitää olla niin iso maa? On vielä vartti. Tai 10 minuuttia. Eiku mitä? Itekin matkustelin 5 tuntia bussilla. 25 minuuttia melkein aikaa vielä. Bionic Kukman. Kerkee vieläkin ottaa jotain filmiä. No niin, se on niin täytepelin... No Bionic Commandohan tulee ihan täytepelin kohtaan. Täytepelin. Bionic Commando alkaa tasalta, niin... Niin. Mitä sen aikaa vaikka tää alkaa? Tai niin. Stand-up show. Siinä on joku... Tirmo Tuura. Ihan Tirmo Tuura taas. Yes. Tirmo Tuura jotain. Tänään Tuuraa... Koulussa nyt mainittu, voi. Turusta on siis kaikista pisin matka tyyliin tänne. Mistä? Onkohan niinku ihan Pohjois-Suomesta vaan pitempi matka kuin Turusta? Ivalosta. Nuorkalasta nyt se on. Sieltä Turun lisäksi tietysti muistakin rannikkopaikkakunnalla. Olenko sanottu, että ensi kesänä Lemmenlaivan maraton, toi kuulostaa hyvältä. Ja kaunista. Ajatus on mielessäni. Mielissäni. Okei, okay, sitten. Ei, okei, se on noin nopea. Se on liian hias. Nopeettien taktiin. Sun pitää olla sänäk. Pitää mennä tänne. Nyt ne menee tonne. Joku varaa koko Ruotsin laiva. Se on. Sitten kova. Luulen, että ottais tostakin demaakin. Vieksää minkä kerkiä. Kiva.
pörkö. Niin että ne tekee, tää on helpompi minusta tää viimeinen. Joo. Jos lähtisin kävelee täältä, niin 3 mökkimaratonia olisi mennyt ennen kuin olisin perissä. Joo. Niin totta. Kruuthet. Varo. Onko se heittää? 3500 ihmistä mahtuisi Ruotsin laivaan. Niin on ihan kova. Kova maraton. Kuinka? 3500. Missä tää mökki sijaitsee? Nyt. Mitä? Onko tuo pukki? Mitä sä tolleen pystyt tekemään? En mä tiedä. Se oli jotenkin oikeassa paikassa oikeassa aikaa. Hei! Hyvä, mä nyt sinne tänne GG. Onko tää GG? Se oli GG. Sinne. Se on siinä. Tää en olekaan Turussa haittettava. Oh. Tan tan tan. Good guy. Joo, kyllä. Ollaan kohdallut. Hoiva. Defeated again! This is not fair! Maybe I should retire to a nice big tank. Yo. A nice big drink and a woman with nice big bags of ice for my head. A woman with a nice big ice bags in my head. Klappa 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 klappa. Hey. Oh yeah! Täälläkin ekstra peli meni. Ekstra peli meni läpi. Mukavasti läpi. Sehän meni hieman. Ei mennyt edes 2 tuntia. Kappapaperi. Annoin vielä. Meni tunti 50 minuuttia. Oho, nyt tuli speed. Oho! Speed run. New personal best. Niin, yes. 2 tuntia meni viimeksi lol. No niin, nyt lähti. Nyt säkin on pelattu läpi. For win. Tää annetaan olla tän ohjelman kiinni välttämättä. Päästään säätämään. Teillä olisi vielä 20 minuuttia aikaa. Statukselle provoitetaan. No, täytepeli. Tohon meni sit Chippendale äkki. Niin. Siihen mahtus. Niin. Haluatko sä peripalautet? En mä halua. Ei mökömpäämme. Katsotaan lopputeksti. Mitä tapahtuu off-camera? Epämääräisiä ääniä. Säätö. Hiiläisiä ääniä. Status etsi master-ohjaimensa esiin. Heittäkää kissa. Ykkös. Se yleensä on vissi se jenkki. Ei kun pallo. Pistetään kiinni. Ei se muutenkaan huomaa, kun se on varmaan... Vaikka ei ole bionikkoma, se on pallo. Niin se oli se, mikä piti olla auki. Voisi olla, että olisi ollut tämän kappa. No ei mulla ole bionikkoma. Ykköseen mä kaipaan. Ykköseen. Niin paljon ykköstä. Voi sitten laulu kakkoseen, mä kaipaan niin taas uudelleen. Avaa se luukku, anna se luukku vaan laulu. Joo, mä just avaan tätä. Muistot suloiset vielä lapsuuteen. Mitä? Ai niin, tunnistaa sen konsoli siitä, kun alkoi konsoli siitä, kun alkoi sieltä luukkuun meidän konsoli. Mä laitan tän. Joo. Aa, joo. Se on hien. Cool. Näytä hakti. Mikä? Mitä se luukku alkoi? Joo, minä tänne. Näytä hakti meidän konsolin silmät. Jalottelemassa. Muiskaan sitten VR-hypä. Ei vielä. Tässä on World record. Ai niin, status tarvii tuon. Pitääkö laittaa vistoa soimaan siksi aikaa? Vist. Laita mielenosoituksessa, kun se rasite etu tänne. Mielenosoituksena vistobiisi. 15 minuuttia loppuun. Joo, menkää rauhassa. Laitanko me, laitan tän kiinni varmaan.